Tervetuloa jakso 7 pari. Millä mielin Heikki lähdössä tänään nauhoittamaan Hockey Corner podcastia? Mä äsken kävin tuossa pelailemassa JHT-vuorolla, että mulla on tuossa pikkusen nivunen tuntuu tällä hetkellä, mutta sen kanssa pystyy nyt varmasti elämään, koska meillä on vieras sitä tasoa. Että tässä on kaveri, jos äsken sillä vuorotakin lähetettiin parit terveiset ja muuta, että tervetuloa Jusu Ahvenjärvi. Kiitos erittäin paljon. Tämä on hieno hetki saada tänne semmoinen kaveri, jonka läpi on kulkenut varmaan, en mä tiedä, voiko sanoa tuhansia pelaajia Jyväskylässä, mutta ainakin satoja tässä niin kuin viimeisen about melkein 30 vuoden aikana. Ja tämä on tosi hieno hetki tuossa, niin jos me tehdään tänään silleen, että keskustellaan vähän, että mistä se kaikki sun valmennusura lähtee, minkälainen pelaajatausta sulla on, ja sitten katsotaan vähän tulevaisuutta ja niin katsotaan niitä menneitä vuosia, koska siellä on aika värikkäitäkin tapahtumia tuossa noin D-tiimin ja Diskoksen aikana ja sitten Jyp Akatemia, ja siellä on kaikenlaista hommaa joutunut tekemään. No kyllähän siellä monennäköistä on, mutta järjestelyhän sopii ihan loistavasti. Kyllä, kyllä. Miten Jusu, mikä se sun pelaajatausta oikein on tässä, kun se jää aina hämärään, kun sä oot kaikkea muuta puuhallut tuossa ja ollut toiminnan miehissä sillä lailla, niin mikä se pelaajatausta on? No mulla on pelaajatausta sillä lailla, että mä oikeastaan kaikki urheilu, tietenkin siihen aikaan, kun on 60-luvulla syntynyt, niin Kemissä syntynyt, ja Kemi on semmoinen urheilukaupunki siihen aikaan, vahva palloilukulttuuri ja nimenomaan jalkapallokulttuuri hyvin vahvasti, mutta myös jääkiekkoakin, missä pelattiin. Ja tietenkin siellä oli myös se yleisurheilu ja hiihto hyvin vahvaa myös siihen aikaan, että kaikkia oikeastaan näitä lajeja tuli hyvin, hyvin vahvasti harrastettua. Ja P-nuorten SM-sarjassa pelasin vielä jalkapalloa Kemin palloseurassa aikoinaan. Mutta juniori jääkiekko aloitin alle 10-vuotiaana ja pelasin sitä kenttäpelaajana tuonne 16 ikävuoteen asti, ja sitten pieni huili siinä, ja sitten palasinkin takaisin uudestaan niin 18 ikäisenä siinä ja sitten maalivahtina. Ja sille puolelle sitten, maalivahtipuolelle niin sanotusti hurahdin, ja sitten siinä tuli Kemillä määrätty edustusjoukkuessa pelattua, ja sitten pikkuhiljaa heräsi semmoinen valmennuksen kipinä siitä, ja olin sitten pelaajavalmentajana, ja sehän oli vähän tietenkin haastavaa, kun olit maalivahti, niin huudella sieltä maskin takaa sitten erinäköisiä ohjeita pakkasessa ja niin poispäin, mutta sitten sitä kautta sitten pikkuhiljaa niin siihen valmennustyöhön sitten kiinni. Miten se mistä se niinku lähti, että miten se idea oli kuitenkin, mistä se idea siihen valmentamiseen tuli? Tässä on aika moninaisia vastauksia kuullut. Mikä se sun juttu oli siinä? No mun juttu oikeastaan, jos mä vielä palaan sitten ihan tähän takaisin, että mikä se semmoinen niin kuin oma identiteetti tai mistä se semmoinen herääminen oikeastaan vielä tähän urheiluun ja sitten vielä oikeastaan tuohon jääkiekkoon, niin mulla oli ympärillä niin paljon sellaisia ihmisiä, että ne niin kuin antoi semmoista energiaa siihen urheiluun nimenomaan. Että mulla legendaarinen Eero Mäntyranta sattui olla esimerkiksi semmoinen henkilö, joka on asentanut mulle ensimmäisenä suksin siteet. Et meidän kesämökki oli pellossa, ja hänellä oli semmoinen tietynlainen piilopirtti siinä viereisessä mökissä. Ja siellä oli yksi tämmöinen asia, mikä esimerkiksi niin kuin oli aika erikoinen juttu oikeastaan omassa historiassaan ollut. Ja sitten paljon oli nimenomaan tätä palloilujuttua Kemissä, mutta se mä muistan vielä ihan sieltä ihan lapsuudesta ensimmäisiä kertoja mustavalkotelevisiosta näin jääkiekkoa. En pelannut, ei ollut mitään tietoa asiasta, ja ihan hämmästyneenä seurasin sitä. Ja siinä oli joku semmoinen vauhti ja joku tunne, joka niinkö nuorta miestä niinkö, tai lasta oikeastaan vielä niinkö herätti semmoisen kiinnostuksen siihen juttuun. Ja ehkä se vielä se kaikkein sitten semmoinen herääminen sitten, että mitä tämä kaikki voi olla, kun pelasin Kemin Lämäreissä, niin 77 vuonna käytiin tammikuussa muistaakseni, käytiin Oulussa katsomassa Raksilassa Suomi-Tsekkoslovakia maaottelu. Ja olen ollut itse silloin 10-vuotias siinä ottelussa, ja edelleenkin viime kaudellakin, kun käytiin Oulussa pelaamassa, niin kyllä mä menin ennen peliin alkua ja pelin jälkeenkin meni seisoo siihen samaan paikkaan, siihen päätykatsomoon, missä olin silloin 10-vuotiaana. Ja siinä oli semmoinen joku tunne, joka tänne sydämeen niin kuin tarttui, se yleisön ja sen pelin vauhti ja kaikki tämmöiset. Antti Leppänen oli maalissa ja edesmennä Pekka Marjamäki ja muita oli siellä pelaamassa. Ja sieltä se vauhti niin kuin tarttui, se intohimo sellainen, että tässä on jotain mahtavaa tässä joukkuetoiminnassa, mitä tämä voi olla. Mutta sitten varmaan tämä vielä tämä valmennuspuoli, niin ehkä semmoinen tiedon jano, että mitä kaikkea siellä
omassa ropaassa niin kuin tapahtuu ja miten me joukkueena tehdään tätä juttua. Ja tuota, sitten kun mä niitä ensimmäisiä valmennusaskeleita otin niin sanotusti pelaajavalmentajana siinä, niin mä ihmettelin aina vähän sitä juttua, kun Kemissä oli kaksi seuraa, että minkä takia se toinen seura pärjää paremmin kuin me pärjätään. Että vaikka me pyritään tekemään kaikki sillä siinä harjoittelussa, kun ohjekirjassa kerrotaan, että pitää tehdä, pelaajan pitää liikkua kiertoharjoitteluja ja niin poispäin ja niin poispäin. Ja mä menin sitten katselemaan, kiesin katselemassa vähän, että miten se toinenkin joukkue tekee siellä. Ja ne pelasikin paljon enemmän siellä harjoituksissa. Ja sitten heräsi semmoinen aha-elämys, että miten tätä jääkiekkoa voi vähän niin kuin harjoitella. Ja että tuota, sieltä pelistähän ne jutut tulee. Ei siitä, että me harjoitellaan jotain asiaa, viedään se sinne peliin, vaan ensin pitää katsoa sitä peliä. Ja mitä sieltä pelistä tulee, niin sitten me aletaan tekemään niitä juttuja. Ja tuota, ihan samaa juttua sitten halusin oppia ikään kuin lisää, niin mä kävin katsomassa paljon jalkapalloharjoituksia. Kemissä oli erittäin kovia jalkapallovalmentajia silloin 80-luvun ja 90-luvunkin taitteessa. Ja heitä oli kiva seurata, että miten ammattilaisjoukkueet harjoittelee. Mä olisin ehkä jopa toivonut, että nyt kun puhutaan pelaajavalmentajana maalivahtina, että se Kimmokin olisi tullut nimenomaan siitä, että Maskin takaa katsonut siihen eteen ja nähnyt, että enää jätkät osaa mitään, että auttakaa nyt vähän. Nyt täytyy sen verran nostaa hattua kaikille entisille pelikavereille, että oli erittäin loistavia pelaajia. Pyrittiin yhdessä tekemään, oltiin nuori joukkue silloin aikoina justiinsa, että semmoisia 18-vuotiaita, muutama vähän vanhempi, joka pelasi sitten ihan kolmosdivisioonaa, joka oli silloin siihen aikaan korkein taso siellä Lapin alueella, mutta se mikä meillä oli hienoa, niin me osallistettu myös tämmöiseen kalottiliigaan siihen aikaan, että siellä pelattiin ruotsalaisten kanssa ja se oli oikeasti myös semmoinen yksi hyvin avartava kokemus. Mä muistan sen kalottiliigaan, eihän siinä ollut hirveän monta joukkuetta, eikö se ollut joku 6-7? Meillä oli, siellä oli 6 Ruotsista ja 6 Suomesta, oli ihan sellainen ja siinä oli, tuota, niin, oli Kirunasta oli se kakkosjoukkue sieltä ja sitten Piitteosta oli ja tuota Elspystä oli ja sitten siinä oli tämä Haaparannan joukkue ja sitten Övertorneo Ylitornion joukkueessa ja Ruotsin puolelta, ja sitten Suomesta oli myös 6 joukkuetta. Kyllä. No miten sitten, kun tämä valmennusura lähti, niin missä vaiheessa sitten hyökkäsit tänne Jyväskylään? No mä 94 vuonna muutin Jyväskylän opiskeluiden perässä, eli tuli Jyväskylän yliopiston liikunnalle opiskelemaan silloin, ja tuota, niin sitä puolta, ja se ajatus oli kuitenkin sitä, että kun mä tuun Jyväskylään, niin kyllä se jääkiekko oli se syy, minkä takia mä tuun tänne, ja olin toiminut jo Kemissä Lapin alueella maalivahtikouluttajana Jääkiekkoliiton puitteissa ja mulla oli sillä tavalla tuttuja sitten ihmisiä täällä jo. Ari Piispanen esimerkiksi oli Jypin juniori- tai valmennuspäällikkönä siihen aikaan ja Miitsun kanssa olin tietenkin heti jutussa, kun tulin tänne, niin hyppäsin sitten maalivahtivalmentajaksi mukaan C-junioreihin 7-9 ikäluokan matkaan, missä oli sitten tuota, hyviä kokeneita valmentajia. Ja siinä oli Pertti Rastela, jolle nostaa hattua erittäin paljon, että hän on myös yksi hyvä ystävä ja hyvä auttaja ja tuki ollut aina tässä hommassa eteenpäin. Että oli hieno päästä niin kuin heti tällaiseen oppiin entisen kokeneen Jypin kapteeni avustamana niin kuin siihen, että mitä yhteistoiminta on niin kuin jääkiekkojoukkuessa. Niin se oli 79 ikäluokka, siinä on Pesosen Jussi, sitten on Koivu Eki. Kyllä, siellä oli Yläisen Tuomoa. Tuoppio Ylli. Joo, sitten siellä oli Jormakan tuota, Kaarlo oli siellä Tuomo. Tuomo, kyllä. Niin, tuota, niin siellä oli tämmöisiä pelaajia ja Pesosen Jussin kanssa saatiinkin ihan hyvä prosessi sitten vielä niin kuin jatkossa eteenpäin siitä. Että. Miten kävi koululle? Tuliko se opiskeltua loppuun asti vai veikö se valmentaminen kokonaan? Mulla on ollut semmoinen hieno tilaisuus, että kun puhutaan aina, että se oppiminen on ikuista sillä tavalla, niin mä viime vuonna, ensimmäinen 12.20, niin sain kantin paperit tehtyä tuossa loppuun onneksi asti. Onneksi olkoon. Loppuun asti, ja tuota, niin, että se on ollut semmoista ikuista oppimista niin sanotusti. Omassa kandissa vierähti 8 vuotta, ja nyt se tuntuu tosi lyhyeltä ajan. Kyllä. Kyllä mulla on hieno liikunnan 94 takki edelleen olemassa. Hyvä kuulla. Mitenkä sitten, kun sulla oli tämä, sä olit siinä ensin oli apuvalmentajana tai maalivahtivalmentajana, niin minkälainen oli ensimmäinen, sitten oli nämä ensimmäiset päävalmentajapestit, olit se junnuissa vai mitä kautta? Kyllä, joo. Mä olin sitten hyppäsin 3 vuoden päästä siitä, niin hyppäsin sitten C-nuorten, eli siinä oli sitten tämä 82-ikäluokka, minkä vastuuvalmentajaksi sitten hyppäsin.
JYPin puolella. Ja mä olin kerennyt olla siinä sitä ennen, niin olin siinä P-nuorissa, olin pari vuotta samaan aikaan niin kuin maalivahtivalmentajana, ja sitten mä myös vastasin JYPin maalivahtivalmennuksesta, ja tehtiin sitä niin kuin yhteistyössä sitten niin kuin JYP ja Diskoksen kanssa siihen aikaan. Ja kerkesin olla yhden vuoden myös sitten Keskimaa-alueella aluevalmentajana. Ja sen kautta mä ikään kuin pääsin sitten näihin tutustumaan jo tähän 82 ikäluokkaan, eli ne oli ne pojat, jotka meni silloin Pohjola-leirille, ja tuota, pääsin heidän kanssa siinä hyvin vahvasti tutustumaan, ja sitten siihen aikaan oli myös tämä niin sanottu P-kappi, mikä oli tämmöinen sitten pari vuotta sen Pohjola-leirin jälkeen oleva vaihe, ja siinä oli just nämä 7-9 pelaajat, oli sitten siinä leiritysvaiheessa, ja ne oli mulle sitten tuttuja sieltä aikaisemmilta vuosilta, niin tuota, mä olin sitten itse heidän kanssa pelaamassa sitä P-kappia, toimin siinä että niin kuin vastuuvalmentajana. Se oli hieno kokemus myös sitten tavata niin kuin uudestaan parin vuoden päästä nämä pelaajat siinä varsinaisessa vastuuvalmentajan tavallaan roolissa sitten. Mutta se oli se ensimmäinen askel siinä, että nämä JYPin 82 ikäluokka sieltä nuoremmasta seistä. Ketä sinun on pelimiehiä sitä tullut sitä 82-osista? No onhan siellä jonkun verran niitä olemassa, että Jyri Marttinen, Miika Hutskowski, Mikko Kankaanperä, Tuomas Piilman, oli siellä useampia, Ilkka Kallioinen pelasi pitkä ura tuolla puolella, loistava tyyppi. Mutta paljon mulle vielä oikeastaan tärkeimpi juttu, niin hieno asia on, että nämä pelaajat, jotka siinä joukkueessa siihen aikaan pelasivat, tunne heistä useita nykyään ja on hienoa nähdä, mihin he ovat niin kuin valmistunut eri ammatteihin ja tulevat juttelemaan ja moikkaamaan tuolla. Ja se oikeastaan se kaikkein, niin kuin voi sanoa, että lämmittää sydäntä kaikkein eniten vielä. Niin siis, niin kuin mä tuohon alkuun totesin, niin siis olihan tämä nyt silleen, että kun mä sanoin äsken tuolla janon vuorolla, että me lähdetään tästä näin, niin sitten jätkät muisteli, että milloin ne on nähnyt sut viimeksi. Justi se, että Auvinen muisteli, että mehän nähtiin tuossa noin Vaajalassa, se oli yhdessä silloin, oliko se minussa vanhalla Anan kanssa niin kuin saunomaan tuossa. Ja sitten niin se oli, että sano en lämpimästi terveisiä. Ja sitten Petteri sanoi, että joo Jusu, joo, sano terveisiä, just tätä muotka. Ja tälleen niin tulee heti välittömästi semmoinen niin kuin positiivinen klangi siihen, että kaikki muistelee. Samoin sitten, jos luetaan niin kuin, just mahdollista sun pelaajista, niin myöhemmin tietysti niin Monsteri Monnihan kirjoitti jo Twitteriin, että suuri arvostamani valmentaja Jukka Jusu Ahvenjärvi tässä näin muuta. Että tulee tämmöistä pelkkää positiivista aina tästä. Niin onko se sun persona sitten semmoinen, että miten sä oot niin lähtemättömän vaikutuksen näihin pelaajiin tehnyt? No mä uskon, että tämä on aina kaksisuuntainen tie tietenkin. Sekin täytyy aina muistaa. Ja edelleenkin se, että vaikka mä oon tässä nyt äänessä, niin meidän täytyy aina muistaa, että nämä pelaajat on myös ollut muidenkin valmentajien niin kuin valmennettavana aina. Ja heillä on jotain sillä taustalla niin kuin aina ollut. Mutta mä koen itse sillä tavalla, että mä haluan ainakin kohdata sen ihmisen niin hyvin vahvasti hänen omana persoonana. Et mä en halua lähteä niin väkisin muokkaamaan johonkin muottiin. Et jokaisella on se oma identiteetti, on mahdollisesti on kehittynyt tai se on kehittymässä. Ja me ollaan varsinkin siellä junioripuolella, jos me valmennetaan, niin me ollaan aika isossa vastuussa siitä, että mihinkä suuntaan me lähdetään niitä pelaajia työntämään siellä. Et annetaan, mä itse näen sen sillä tavalla, että mä oon varmaan pelaajille näyttänyt semmoisen tietynlaisen suunnan ja ollut sillä tavalla rehille niin sitten niissä asioissa, että me on sovittu jotain juttuja ja jos ei ne asiat ole toiminut, niin me on keskusteltu niistä asioista ja sitten on pyritty löytämään sitten mahdollisesti se uusi ratkaisu siihen ja menty sillä tavalla sitten eteenpäin. Et se toinen vaihtoehto on tietenkin se, että jos joku ei onnistu, niin heitetään se saman tien ulos. Se on mun mielestä huono vaihtoehto. Tuosta ollaan harvinen samaa mieltä. Niin, näin se menee. Että puuttuuko meidän podcast-porukasta nyt joku tällä hetkellä tältä äänestäjältä? Ei vaan. Korjataan tässä, että Rikua ei ole heitetty ulos. Hoki Jokin edelleen vaikuttaa. Niin, Hoki Jokin on tällä hetkellä tuolla äänimiehenä. Sitten sä pääsit näkemään tässä näin yhden suurimmista kamppailusta. Minun mielestä, mitä Jyväskylässä on koskaan käyty. Silloin Rastilla Pepin kanssa, niin te olette valmentamassa sitten niitä liikakarsintoja. Diskuksen porukalla, eikö näin mennä? No nyt pitää pikkusen peruuteta. Mä en ollut vielä silloin mukana. Mä tulin seuraavana vuonna vasta matkaan sitten Diskuksen puolelle. Ah, okei, okay, joo. Joo. Olin kyllä siellä katsomossa, että se oli huikea tapahtuma. Joo, mä rupesin katsomaan tuossa, että ootkohan sä siinä matkassa ollut, mutta hyvä, että tuli korjattua tuo asia. Mutta miten joo, oliko se Rastilla just sitten, että kun te olitte junnussa valmentanut yhdessä, niin se halusi kakkoseksi sulle sut sinne siihen? No joo, tästä täytyy Pepille edelleenkin nostaa hattua, että tehtiin se
se juniorivaihe siellä aikoinaan, ja sitten mä jatkoin sitten siinä B-nuoriin, ja sitten meillä oli siinä tämä 81 ja 82 ikäluokka oli sitten yhdessä siinä vaiheessa, että siellä oli sitten hieno niin kuin taas muistan tähän hetkeen se, että J.P. Hytönen oli siellä B-nuorissa, ja sitten sain olla hänelle valmentajana sitten tässä viimeisessä hänen ottelussaan täällä Jyväskylässä Jypin liigajoukkueen osalta, että tavallaan tämä ympyrä sulkeutui hänenkin osaltaan niin kuin tuossa vaiheessa. Mutta niin Pepi sitten soitteli silloin, se oli 99 vuosi, eli 99-00, niin Pepi sitten soitteli, että olisi tämmöinen paikka mahdollisesti tässä auki, että haluaisitko lähteä, ja silloin hyppäsi siihen sitten matkaan Pepille kaveriksi, ja sitten siitä onkin sitten menty tietynlainen matka sitten eteenpäin. Joo, siinähän on kaikenlaista sattunut. Se oli siihen 2008 asti käytännössä, niin mitä mä täältä nyt kattelin ja muistelin vähän, niin tässä siinähän nähtiin niin kuin kaikenlaista, niin minkälaisia vuosia niitä oli, koska olihan siinä niin kuin hyviä pelivuosia, oli seitsemässä, Mestiksessä seitsemäs, sitten nähtiin yksi konkurssikin ja mentiin kolmosti varri, niin minkälaista se toiminta, niin kuin, minkälaista se oli? Tässä on niin paljon, että kerkesi tapahtua varmaan, että niin. No kyllähän siinä kaiken näköistä kerkesi nähdä, ja tietenkin se, että mä itse olen nähnyt sen, että Jyväskylässä riittää pelaajia, ja mulle oli niin kuin tärkeä se, että pyritään pitämään se huoli, että niillä pelaajilla olisi se pelipaikka olemassa, että jos A-nuorista pelaaja pullahtaa niin sanotusti ulos, että se ei pääse liikaan pelaamaan, niin mun mielestä oli tärkeää, että Jyväskylässä pitäisi olla se paikka, mihin sitten se pelaaja pääsee pelaamaan, ja haluttiin pitää siitä siihen aikaan, että se on se divisiona tai se mestis, mikä se silloinkin oli nimeltään, niin että pyritään pitämään sitä puolta niin kuin yllä koko ajan. Ja niin kuin nämä vaiheet, mitä kuvasit tuossa, että tuli nämä konkurssit ja nämä näin, niin kyllähän se oli kovaa työtä sillä lailla, että resurssit oli aika niukat. Mutta me haluttiin tehdä sitä sydämellä sitä hommaa, että kaikki ketä siinä oli sitten huoltajina tai joukkueen johtajienkin, niin kyllä he löi niinku ihan täysillä sitä halusta niinku auttaa niitä pelaajia eteenpäin siellä, ja kyllähän meiltä on paljon tullut sitten senkin kautta niitä pelaajia vielä, jotka on sitten noussut isompiinkin parasvaloihin, mutta ne työtehtävät tietenkin, niin kyllähän ne tuossa vuosien saatossa monen näköistä, että nimenomaan meillä oli isot keskustelut silloin kun Diskos meni nurin ja lähdettiin perustamaan sitten D-kiekkoa. Kumpula Kalen kanssa, muistan Kalle Paltamaan kanssa, oltiin Vierumäellä jossakin kokouksessa, missä pyrittiin siihen, että me ei tarvitsisi tippua niin monta porrasta alaspäin. Silloin oli joku sääntö, että pitää mennä niin kuin kaksi sarja porrasta tai jotain tämmöistä näin. Ja me aloitettiin todellakin sitten sieltä kolmosdivisioonasta. Mutta kyllä me otettiin heti se tavoitteeksi, että pikkuhiljaa lähdetään niin kuin hilaamaan sitä joukkuetta ja sitä seuraorganisaatiota sieltä sitten ylöspäin. Ja iso sitoutuminen niin kuin sen seuran osalta, mutta myös sitten pelaajien osalta, että miten me rahoitettiin se toiminta. Että me sitten kannettiin kaiken näköistä tavaraa noihin rakennuskohteisiin tai siivottiin tai tehtiin jotain sellaisia juttuja, ja tehtiin se systeemi sillä tavalla, että saattoi olla niin kuin puolikas joukkue harjoittelemassa ja toinen puoli sitten tekemässä jotain talkohommaa taas, ja pelaajat myös sitten myi mainoksia ja keräsi ikään kuin sen oman potin siihen mukaan, ja sitten tietenkin allekirjoittanut oli aina mukana kanssa siellä, että ei jäänyt niin kuin laakereen lepäämään, että tehkää te nämä hommat, että tehdään yhdessä. Ja siitä kautta tuli se yhteisöllisyys, se niin kuin kasvatte sitä haluaa sitten mennä eteenpäin. Pitääkö tämä legendaarinen kommentti paikkansa tässä näin, että siinä vaiheessa kun rahatilanne oli kovimmillaan, niin sä otit omasta lompakosta ja maksoit jäävuoroja, että päästiin kentälle sinne? No ei ihan sillä tavalla, että et olisi ihan omasta lompakosta, mutta se, että sitten kaikki tämmöiset jutut, mitä pystyttiin saamaan, että oli se sitten pulloja kerättyä tai kerättyä jostain kavulta pulloja tai kopeista tai mistä tahansa tuolta noin, niin ne muutettiin rahaksi ja käytiin käteisellä maksamassa aina kaikki, ja että joku jäävuorot maksettiin, ja kävin hakemaan esimerkiksi tuolta, anteeksi, Lievestuorelta, niin Takin tehtaalta kävin hakemassa käteisellä ostamassa mailoja justiinsa, että se oli ihan käteiskauppa. Tästä niin kuin täytyy kyllä sanoa suoraan, että jos ei noihin junnun jääkiekon talkoihin tahon vanhempia nyt saa, niin tässä pitäisi niin kuin kuunnella tämä. Jos jotain kuuntelee podcastia ensi viikolla, niin kaikille vanhemmille, niin tämä edeltävä 5 minuuttia, niin antakaa mennä nyt ihan niin tästä siitä, että seuraavan kerran kun joku sanoo, että ei jaksa mokkapaloja leipua, niin täällä on tehty isompiakin asioita jyväskyläläisen jääkiekon eteen. On se ihan mahtavaa duunia ollut sitten. Tiukkoja paikkoja oli DGK:n kanssa, haluttiin luoda niin kuin pelaajille hyvää ympäristöä, ja pyrittiin se huolehtimaan sillä, että pystytään varmasti niin kuin harjoittelemaan hyvin, ja,
Ja niin pidettiin semmoinen training campi silloin kauden aluksi siinä, ja sinne tulikin 60 pelaajaa, siitä tuli halukkaita tulemaan. Niin se oli kova homma silloin, mulla ei ollut vielä huoltaja siinä, että siinä 60 paria parin tuntia ennen reenin jääharjoituksen alkoa, kun veti luistimia, niin sitten teroituskone hyytyi, syttyi palamaan siinä. Mutta sitten onneksi löytyi sitten yksi rakennusfirma, joka halusi sitten auttaa, niin saatiin sitten uusi moottori siihen koneeseen ja saatiin sitten heti jatkettua seuraavalla viikolla terotuksia. Mikä vuosi tämä oli? Tämä oli silloin sen TGKn perustamisvuotena. Mä en muista ihan tarkkaan sitä vuotta, mikä se. Niin, tässä on siis Kolmostivaara silloin, eli se oli 2005. Joo, se oli se vuosi siellä. Joo, 2004-2005 kausi se oli silloin. Kyllä. Mutta kyllähän siihenkin pelimiehiä lähti. Siellä oli Tuomo, sillä Tuoppi mukana, Yläsen Tuomo, ja siellä oli Hannikosken Hane oli. Ja, kyllä, joo. Että siellähän oli oikein siis sillä tavalla, että se rosteri oli kuitenkin kohtuun hyvä siihen Kolmostivaara. Ja mä katsoin siellä niitä pisteitä, mitä ne oli lyönyt, niin siellähän oli paitteli 2,5 pistettä per peli, että se oli ihan kohtalaisen kova nippu. Joo. Me haluttiin se lähteä rakentamaan sillä nimenomaan, että se ajatus, että kun me tehdään niitä juttuja siellä jäällä, niin sitten me tehdään oikeasti niitä asioita ja harjoitellaan kovaa. Ja se, että kun me pelattiin sitä kolmosdivisioonaa, niin jokainen ymmärretään, joku Hanhikoski ja tämmöistä oli pelannut kuitenkin siihen aikaan jo sitten korkeammalla tasolla, niin me pelattiin myös sitten semmoista omaista sisäistä kappia siinä, että pantiin aina porukka puoliksi ja pelattiin keskenään sitten oikein kunnolla verissä päin siellä, niin se palveli sitten hyvin sitä kilpailullista tarkoitusta. Että sillähän te tulitte se heti sen pykälän ylöspäin Kakkostivariin, jossa siinäkin oli sitten jo kohtuun nippu tässä näin, että siellä oli Freemanin Majua, kyllä. Tourusen Tero, molemmilla mestistaustaa, ja sitten Urhostakin toi Silvenon, se Riku silloin aloitteli tuossa pakkina, ja Silvenon ihan pelaa vieläkin. Edelleen. Joo, että niinku ihan mielenkiintoinen, minkälaisia, siis miten sä, kun se yleensä jos tämmöinen porukka saadaan sinne, niin sä sanoit tuossa, että pelasitte keskenään siellä, mutta kun sehän on nähty sitten, kun otetaan semmoinen iso, laitetaan tuonne johonkin tyyliin kakkos- tai kolmosdivisioonan porukka, joka on pelannut vanhaa aikaa, niin se saattaa mennä semmoisi neppailuksi. Sait sä sillä pidettyä se yhteishengi ja semmoinen taistelu sinne päällä, että just että pelataan vastakkain ja muuta, että koska niinku, ne oli ne tulokset sen verran murskaavia, että ei illasta toiseen, niinku, ei se vaan jengi jaksa. Mä uskon, että se oli semmoinen ylpeys näille pelaajille kuitenkin, että kun me mennään pelaamaan oikeasti, niin me halutaan niin kuin esittää se, että mitä me oikeasti ollaan. Ja se kumpus mun mielestä sen yhteisöllisyyden kautta nimenomaan, että mitä kaikkea me oltiin tehty sillä taustalla justiinsa, että kaikki nämä talkoot ja nämä jutut. Ja sitten kuitenkin, kun me maksettiin ikään kuin itse sitä osa sitä toimintaa, niin eihän sitä kannata hukata sitä juttua oikeasti. Että me uhrataan jotain siihen, niin ollaan valmiita myös sitten esittää, ja me saatiin sillä tavalla varmaan se yhteisöllisyys niin hyväksi siinä, ja kyllä mä nostan niille pelaajille, jotka siinä oli silloin mukana, että vaikka Tuomo Yläinen, niin kyllä hän oli sellainen johtaja siellä, johtamassa sitä ryhmää mukana siellä, että pitivät niin kuin sen porukan kasassa. Joo, mä joskus Tuomon kanssa pelasin samaan aikaan kiekkoon siinä, niin olihan se vielä se lätyheittokyky ihan kohtuullinen tuossa. Kyllä. Joo. Ja kyllä. Sitten muutenkin pelaajana semmoinen niin kuin johtajatyyppi tosissaan. Kyllä, nimenomaan sitä. Miten sulle näyttäytyi itse siinä kohtaa, kun tiputtiin selvästi ehkä liian heikkotasoiseen sarjaan? Tai miten voiko näin sanoa, että on liian heikkotasoinen sarja, mutta oli tosi hyvä joukkue sen kyseisen sarjaan. Muuttuiko se valmentaminen millään lailla? Tai tiedätkö, kun lähtökohta on se, että tänään annetaan oikein kunnolla runtua kaverille. Tämä voitetaan isonumeroisesti. Pystyykö siellä kokeilemaan jotain uutta? Tai mikä piti sulla sitten taas mielenkiinnon valmentaa niinä hetkinä just sitä joukkuetta? No tuo on ihan hyvä ajatusmaailma, koska itse halusi nimenomaan sitä, että me halutaan saada joka pelistä niin kuin se kaikki irti aina siellä. Ja kyllä mä hain semmoista itse niin kuin semmoista rohkeutta, niin kuin, että millä tavalla me voidaan sitä peliä pelata. Ja toisaaltahan se on haaste sitten, jos joukkue on niin kuin ylivoimainen, että se peli pyörii siellä ikään kuin siellä yhdessä päädyssä. Ja se on siinä pelin rytmissä niin kuin hyvin haastava juttu, että mitä me voidaan silloin harjoitella. Ja piti tiedostaa tietenkin se, että jos se peli on sellaista, että se pyörii enemmän siellä hyökkäysalueella, niin silloin kannattaa harjoitella niitä asioita, mitä siellä hyökkäysalueella tapahtuu. Että ehkä se on ollut semmoinen jollakin tavalla, ei voi sanoa viisasten kivi, mutta siihen edelleenkin siihen ajatukseen, mitä peilasi jo tuossa alussa, että otetaan sieltä pelistä niitä asioita, mitä me harjoitellaan. Kyllä. Että olisi se ollut vähän hassua, että jos me ei olisi harjoiteltu siihen aikaan pelkästään viivelähtöjä niin sanotusti, tai kontrollilähtöjä niin sanotusti, että niin. Niin viisikkonen, jos me pelataan sitä peliä koko ajan siellä hyökkäysalueella, niin ehkä tämän harjoittelun rytmittäminen, niin ehkä sekin on tullut sieltä jollakin tavalla. Miten sitten se, tästä nyt sitten parilla hypyillä vedettiin takaisin tuonne Mestikseen, ja se oli 08-09, ja selkeän tuli sitten se D-tiimi.
eli muuttui D-tiimiksi, ja sitten Diskossa jatkoi, niin oliko se kakkosdivisioonassa vai kolmosdivisioonassa sitä omaa toimintaansa siellä? Joo, jotain joo. Tässä aika menee niin nopeasti, niin. Mutta kyllä näin, eli sitten pyrittiin luomaan se nousumahdollisuus, ja siitä täytyy tietenkin kiittää sillä tavalla, että Seppäsen Jukka ja Duffa Risto oli niin hyvin vahvasti mukana siinä sillä tavalla, että Risto otti mun yhteyttä ja käytiin sitä pakettia läpi, että onko meillä oikeasti mahdollisuus niin nousta sinne Mestikseen silloin 2008 vuonna. Joo. Ja mikä se mahdollisuus oikeasti on, että okei, sinne voidaan kilpailusti nousta, mutta onko sinne järkevää nousta, jos siellä ei ole resursseja pelata? Ja me saatiin tuotua se hyvä viesti niin kuin pelaajille sitten siinä vaiheessa, että kun me kilpailtiin siinä sarjassa siinä joulutammikuun aikana ja mahdolliset Mestiksen karsinat sitten alkoi, tai nousukarsinat alkoi niin kuin olemaan edessä meillä, niin me saatiin pelaajille sellainen luottamus, hei, että meillä on se usko siihen, että me pystytään oikeasti sitten pelaamaan siellä Mestiksessä, kun me sinne noustaan ja saadaan se paikka. Ja se oli ehkä semmoinen viimeinen niin kuin lisää virta siihen, että pelaajat oli vielä halukkaampia sitoutumaan siihen toimintaan. Joo, tuliko yllätyksenä näin? Että joo, ei, kun mä olisin jäävä kuuntelemaan tuohon noin, että tämä oli sitten selkeästi mietitty ja sitten niin kuin sillä tavalla niin kuin lähetty, että niin kuin nyt mennään sinne Mestikseen, meillä on olemassa resurssi pelata, pelaajat tietää, että me pelataan siellä, että me tehdä sille, että sillä tavalla, että sitten niin kuin otetaan tälleen ja tehdään niitä kuuluisia yhden hitin ihmeitä, että käydään siellä häviämässä ja muuta. Mm. Mutta sehän meni 2011 pronssia KK:ta vastaan. Tässä, ja sitten tuli muutenkin hyviä suorituksia, ja järkyttävä määrä meni sitten pelaajia sunkin sormien lävitte, meni sitten, tai jopa akatemia ja sitten ne D-tiimin lävitte, niin meni sitten niin kuin liikaa ja ympäristöönsä, niin minkälaisia, siis miten tämä homma sun mielestä niin kuin toimi tässä Jyväskylässä silloin, koska niin kuin nyt meillä ei ole Mestisjoukkue, että aika paljon Keupan kautta pyöritetään Jyppi-Keupa-yhteistyötä, mutta kun se oli vaan niin mun mielestä se olisi paljon helpompaa, jos se ehkä olisi tässä Jyväskylässä se, että kun kopit on vierekkäin, niin muuta kuin ottaa hengarin kiinni ja kantaa naapurikoppi. Toiseen päähän vaan. No tämähän meni, voi sanoa, että aika loistavasti, ihan siinä meni ne ensimmäiset vuodet, ja se humpan juonihan siinä oli. Se nimenomaan, että me toimitaan ikään kuin farmina sinne liigan suuntaan ja me pystytään tekemään päivittäin sitä laadukasta työtä. Se oli niin kuin se ykkösprioriteetti siinä oikeasti. Et se on varmuus siihen, että liigalla riittää niitä reservipelaajia, mutta se, että meidän pitää se siellä akatemian päässä pitää pystyä tekemään se toiminta, tai siihen aikaan D-tiimin nimellä oleva D-team on virallisesti niin kuin D-team Jyväskylä Oy ja tämä akatemian aputoiminimi siinä. Joo. Niin. Se, että me tehdään se päivittäinen toiminta niin laadukkaasti, että se riittää varmasti siihen, että pelaajat on kunnossa koko ajan ja he voi ihan milloin vaan kävellä sinne toiseen päähän ja pystyy sitten pelaamaan siellä liigapuolella. Mutta siellä oli paljon myös nuoria pelaajia siinä joukkueessa, että heille mahdollistetaan sitten tämä kehittymiskyky koko ajan siinä, että se kasvu koko ajan siinä ja sitten pikkuhiljaa nousta niin kuin suurempiin saappaisiin. Ja mun mielestä ne ensimmäiset vuodet siinä oli oikeastaan sen joukkueen rakenteen kannalta oli parhaimpia mahdollisia, että siinä oli niitä kokeneita pelaajia myös mukana siinä D-tiimin ryhmässä. Että se ei ollut pelkästään juniorijoukkue. Että he oli tärkeitä, ja mä näen se edelleenkin erittäin tärkeänä, että siellä pitää olla kokeneita pelaajia, koska he johtaa sitä joukkuetta. He johtaa sitä joukkuetta, ja valmentajan tehtävä on johtaa sitten niitä johtavia pelaajia, ja he pystyvät viemään sen viestin niin kuin kaikkein parhaiten sitten sinne joukkueelle eteenpäin. Ja kyllähän ne oli ne kolme ensimmäistä vuotta, niin ne oli sillä tavalla, että meillä oli mahtavia persoonia, ja totta kai siinä oli omia haasteita aina, että miten ne pelaajat sitten liikkuu sinne toiseen päähän ja sieltä takaisin aina, mutta me saatiin kyllä hyvissä ajoin ne sitten sovittua aina, että kuka pelaa missäkin ja miten sitten harjoittelee. Ja totta kai, paljonko pelaajia liikkuu, niin ainahan siinä välillä oli niitä haasteita, mutta kyllä meillä oli aika selkeä sapluuna siinä. Oliko tuossa tavallaan nyt, jos miettii, että puhtaasti toimitte farmijoukkoon, niin pyrkikö akatemia silloin pelaamaan samanlaista kiekkoa kuin Jyppi? Teittekö te harjoituksessa samanlaisia asioita? Oliko sieltä, tai tuliko Jypin suunnasta selkeitä ohjeita, että mihin näitä pelaajia pitää valmistaa? No kyllä mullahan totta kai oli se tieto, että se oikeastaan se tärkein viesti oli se, että pelaajien pitää olla valmiina, sitten kun se paikka niin kuin aukeaa sinne. Mutta
isossa kuvassa, kun ajatellaan, että me toimittiin kuitenkin siinä samassa hallissa ja totta kai pidettiin niin kuin palavereita ja itse kävi totta kai katsomassa paljon niitä liigaharjoituksia, niin mä koen itse sillä tavalla, että sitä ohjausta ei tullut sillä pakottamalla siinä. Että se luottamus oli sillä tavalla, että se, kyllä Jusu tietää, että mitä tässä niin kuin halutaan, minkä näköistä peliä niin kuin halutaan. Mutta siinä jätettiinkin myös sitten semmoinen mahdollisuus niin kuin valmentajan omaan persoonaan ja semmoisen pelillisen identiteetin löytämiseen, että kunhan se on riittävän aktiivista ja pelaajat tekee vahvasti töitä. Joo, tämähän oli mielenkiintoinen mun mielestä tämä systeemi kokonaisuudessaan, koska jos esimerkiksi joku pelaaja loukkaantui liigan puolella, niin siellähän kävi joku Sipi Ollikin 3-5 mun mielestä kävi sitten petämässä yhden pelin, että pääsee kuntoon taas siinä ja sen jälkeen. Ja sitten oli, no tuohan kävi Jonne Virtanen silloin 30-vuotiaanakin vielä vetelemässä siellä kanssa silleen, että siellä on niinku vanhempia pelaajia, kun nykyään se tuntuu siltä, että siellä on niinku aika, se on tosi nuori sarja toi Mesti. No se on erittäin nuori sarja ja just näihin, esimerkiksi näihin kaikkiin herroihin, mitä nimesit tuossa, niin kyllä mä oon erittäin kiitollinen, että heidän kanssa on saanut niin kuin tehdä sitä yhteistyötä ja he ymmärsivät, minkä takia he ovat siellä pelaamassa. He ymmärsivät sen asian ja samaten kuin Harri Pesonen esimerkiksi, niin he ottivat sen rooli, mikä heille kuului siellä nimenomaan. He alkoivat johtamaan sitä porukkaa ja toivat sen esimerkki sinne ja sen takia on nimenomaan tärkeä ja sen takia mä pikkusen karsastan tätä nykyistä Mestistä sillä tavalla, että siellä on aika nuorta porukkaa. Ja siellä ei semmoista johtajuutta ihan samalla tavalla ole olemassa kuin aikaisemmin ollut, ja sitä pitäisi saada niin kuin lisää. No nyt ehkä vielä sivutaan tai mennään ehkä tuohon edelliseen kauteen, niin kuin viime vuoteen tarkemmin myöhemmässä vaiheessa. Mutta nyt tavallaan, kun sä oot nähnyt sen akatemian roolin pitää pelaajat valmiina, niin viime kaudellahan Jypilläkin oli monta kertaa se tilanne, että Keupasta tuli pelaajia käymään edustusjoukkueen mukana. Oliko ne pelaajat valmiita? Toimiko se Keupa ja Jypin yhteistyö päävalmentajan vinkkelistä viime kaudella? No meillä ei ehkä ollut ihan niin paljon sillä tavalla niin kuin tarvetta siihen pelaajaliikenteeseen, että meillä oli oikeastaan valmiina ne pelaajat tuossa omassa joukkueessa, jotka pelasivat. Ja tietenkin sitten taas täytyy ottaa huomioon ne tilanteet, että missä me olisi tarvittu niitä pelaajia, niin se oli voi koko valtakunnan osalta korona, että kenelläkään ei ollut antaa sitä, että ei ollut varaa niin kuin antaa niitä pelaajia sieltä. Enemmän mä näen sen kuitenkin siinä suhteessa nimenomaan, että sen akatemian ja liigan osalta niin se oli niin nivottu yhteen se toiminta, että se oli helpompaa se toiminta liikuttaa niitä pelaajia, koska me oltiin periaatteessa saman organisaation alla siinä ja jos 60 metriä on se etäisyys vaan, niin se ei ole kovin kummonen juttu sitten siirtää se pelaaja siitä, että jos huomaa, että puoli tuntia ennen reeni alkoi joku pelaaja loukkaantuu, niin sitten se käydään pyytämässä siellä, että kyllähän me toimittiin meidän A-nuorten osalta sillä tavalla, että jos me huomattiin, että joku pelaaja ei pysty tulemaan aamujäälle, niin A-junut oli mahdollisesti just vetänyt niin sen harjoituksen, niin sitten pyydettiin sieltä, että siinä toimittiin ikään kuin samalla tavalla kuin sitten akatemian aikana. Mikä oliko akatemialla ihan selkeä tavoite pärjätä jollain tavalla siinä sarjassa? Että oliko teillä ihan selkeä tähtäin aina jossain, vai oliko se tähtäin niin kuin tarjota liikalle hyviä pelaajia? Kyllä mulla itsellä henkilökohtaisesti niin mestaruus on tähtäin. Ei voi olla mitään muuta tavoitetta olemassa, mutta kyllä se lähtökohta on totta kai oli se ensimmäinen prioriteetti oli nimenomaan se, että pelaajat on varmasti kunnossa ja jos liiga tarvii, niin se pelaaja pystyy tulemaan sinne täyspainosti pelaamaan sitä liigapeliä ja onhan meillä aika hyviä esimerkkejä siitä, ketä pelaajia siellä on käynyt ja ainahan ne pelaajat, melkein voi sanoa aina, kun joku meni pelaamaan, niin aina teki ekapelissä heti sen maali aina sitten. Mutta se, että ne oli valmiita sitten pelaamaan niitä pelejä, niin se oli oikeastaan se kaikkein iso juttu. Ketä näinä vuosina sulle jäisi niinku mieleen semmoisia pelaajia, jotka sä sanoit, että sulla oli semmoisia vahvoja johtajia siellä? Yksittäisiä pelaajia tuli jotkut liigapelaajat pelaamaan, mutta oliko sulla jotain semmoisia niinku ihan selkeitä semmoisia johtajatyyppejä siellä, jotka pelasivat vaan pelkästään sitä akatemiaa? Saattoi käydä joitain pelejä liigassa, mutta pystytkö nimeämään yhtään? No kyllä mä sanon, että Harri Pesonen ja Monni totta kai yhtenä esimerkiksi sieltä niin oli sellaisia pelaajia. Ja heidän kanssaan tehtiin se selkeä plääni, että hyvissä ajoin niin päätettiin, että he pelaa sen loppukauden niin sitten akatemian pelejä. Ja mä uskon, että se on ollut myös tärkeä tekijä heille, että he olivat valmiita ottamaan sen roolin siinä joukkueessa. Ja että ootko sä sitten se 13 hyökkää tai 15 hyökkää siellä liigassa ja syöt poppareita, vaan että sä pelaat koko ajan isoilla minuuteilla, niin se on aika tärkeä juttu. Ja
Et he ovat niinku isoja persoonia, mutta sitten myös mä näen niinku urheilullista puolelta, niin mä haluan nostaa tämmöisen pelaajan kuin Juhan Ovityy esimerkiksi. Joo. Niin hän oli niinku mielenkiintoinen, että hän oli niinku urheilija ja hän näytti sillä urheilun esimerkillään ja myös sitten semmoisella omalla kilpailuhalullaan, niin toi semmoista hyvää esimerkkiä joukkueeseen, että miten niinku pelaaja, joka tulee tuolta Ranskasta, Pariisista, tulee Jypin A-nuoriin ja sitten siitä pikkuhiljaa mukaan tuohon toimintaan ja tekee pyyteettömästi ja harjoittelee kovaa ja että mitä on niinku mahdollista saavuttaa. Niin hän on ollut yksi hieno esimerkki näistä ja sitten oikeastaan vielä tähän, kun palaan, että mitä ne esimerkit on voinut oikeastaan olla, niin sitten nämä pelaajat, jotka on pelanneet siellä akatemiassa tai D-tiimissä jossain vaiheessa, että kun hän on tullut mahdollisesti syksyllä sitten käymään Jyväskylässä vielä tai on viettäneet kesää, niin on tullut mukaan harjoituksiin, niin kun mä sanoin, että joku Olli Määttä, kun tulee sinne koppiin istumaan, niin kyllähän hän tuo sinne aikamoista johtajuutta sitten ja näyttää sitä esimerkkiä, että hän on lähtenyt tästä viereiseltä paikalta ja on valmis tulemaan niin tänne näyttää sitä, että niitä soihdun kantajia tarvitaan, johtajuutta tarvitaan. Kyllä. No, jos mennään sitten siihen hetkeen, kun se akatemia, niin mikä se johti siihen päätökseen sitten, että se akatemia sitten lopullisesti haudattiin? Oliko siellä ne viimeiset vuodet sitten semmoisia, että ne kulut nousi vai mikä siinä oli se juttu? No palataan sen verran takaisin, että kun 3 vuotta, jos mä nyt oikein muistan näitä vuosia tässä näin, niin me pelattiin just tällä vähän kokeneemmalla, että siinä oli enemmänkin näitä sekaisin sitten näitä pelaajia, jotka oli en tarkoita, että pelaajat tuli sekaisin, vaan saattoi sitäkin tietenkin jossakin vaiheessa varmaan olla, jos niin valmentajakin ollut sekaisin. Niin. Mutta se, että oli kokeneempia pelaajia ja se ydinryhmä oli vähän eri rakenteena. Ja sitten 3 vuoden jälkeen, kun me muutettiin JYP Akatemiaksi, niin sitähän nuorennettiin ihan selkeästi. Joo. Ja sieltä mä haluan nostaa esimerkiksi Miika Roine oli joukkueen kapteenina, Mikko Salmiota, Aleksi Salosta, Henri Auvista. Ihan laidasta laitaahan näitä pelaajia oli siellä, niin me pelattiin kuitenkin sitä Mestistä silloin A-nuorten joukkueella. Ja kyllähän se realismi on niin kuin se, että se on vaikea niin kuin pelata sitä peliä tai jotain urheilua, jossa joudut niin kuin äärirajoillas jokaisessa tilanteessa niin kuin menemään. Että nippa nappa se nenä on sen vedenpinnan yläpuolella siellä ja joskus olisi kiva voittaa. Ei saada aina turpaan, että se kasvattaa sitä itseluottamusta ja sitä puolta. Ja kyllähän ne oli niin kuin haasteellisia aikoja ne seuraavat vuodet sitten sen akatemian osalta. Kyllä joukkueen pelaajat varmasti teki ihan kaikkensa, valmennus teki ihan kaikkensa, kaikki ihmiset, jotka oli ympärillä ihan kaikkensa siinä, mutta se, että se rakenne muuttui mun mielestä sellaiseen suuntaan, että se ei ehkä sitten palvelu enää sitä tarkoitusta. Eli käytännössä kaupungissa oli silloin vaiheessa sitten kaksi A-juniorijoukkuetta. No juuri näin, ja sitten on helppo katsoa tuota tilastoista sitä, että miten sitten taas Jypin A-nuoret pärjäsi siihen aikaan, että se oli kuitenkin taas sitten heiltäkin myös sieltä pois, ja että se tämmöinen rakenteellinen muutos sitten oli se syy varmaan kaikkein isoiten, mikä se päätös sitten ollut siihen lopetusvaiheessa. Mikä ajoi siihen rakenteellisen muutoksen? Oliko se selkeä valinta, että halutaan nuorentaa pelaajia, oliko silloin poikkeuksellisen hyvä ikäluokka kyseessä vai tapahtuiko se vaan vähän niin kuin vahingossa? No ei se vahingossa, kyllä siinä oli ihan, haluttiin lähteä rakentamaan nimenomaan sitä, että se olisi vielä kauas katsoisempaa ikään kuin se ajatus siinä, että on nuori ryhmä, jolla sitten pystyttäisiin viemään, mutta mun mielestä se oli ihan hyvä ratkaisu kokeilla sitä asiaa, mutta mä edelleen niin kuin sanoin, että me tarvitaan näitä soihdun kantajia, niin siellä pitää, tai viestikapulan viejiä, että siellä pitää olla niitä ihmisiä, jotka pystyy johtamaan sitä joukkuetta. Ja se on niin kuin se isoin juttu oikeasti tässä niin kuin jääkiekossa, että jos meillä on vaan nuoria pelaajia siinä, jotka ei ole aikaisemmin ollut sellaisessa painetilanteessa ja kantanut sitä vastuuta pitkän tappioputken tai näiden alla, niin se on vähän haastavampi juttu sitten kaivaa se joukkue sieltä ylös takaisin. Kyllä. Ja nyt jos sitten sen jälkeen, kun tämä oli pistettiin tämä JYP Akatemia pakettiin, niin sitten liigasta tuli puheluja käytännössä ja sitten vaan liigan kakkosvalmentajaksi. No joo, se oli tilanne siinä, että Veltsu oli silloin liigan vastuuvalmentajana ja siinäkin taas voi sanoa, että ympyrä jollakin tavalla sulkeutui, että Veltsu oli sitten mulla silloin, kun D-tiimiä alettiin laittaa silloin ensimmäisen kerran pystyyn, niin,
niin Veltsu oli mulla siinä kakkosvalmentajana silloin. Ja, okay. Ja tuota, niin tämä menee tällä tavalla nämä jutut. Ja tuota, niin meillä oli sitä yhteistä historiaa sieltä taustalla ja tunnettiin toisemme. Ja tuota, niin tietenkin totta kai seura teki sen päätöksen, että on sitten mukana siinä. Ja 2 vuotta sitten vierähti siinä. Oltiin sitten valmennustiiminä. Turusen Antti oli myös siinä sitten joo. valmentajana. Ja mä vastasin sitten toisena valmentajana. Sitten mulla joukkuejohtajan tehtävät oli sitten siinä mukana. Ja kaikkein hienointahan tässä oikeastaan oli se kokonaisuus, että mitä sitten saatiin myös noissa kansainvälisissä peleissä, eli tuo CHL-mestaruus. Tota, niiden vuosien jälkeen sitten, niin sä oot aika toimelias kaveri tuossa, ne oli varmasti CHL, siis nykyään sitten kun täältä on vielä saa hassu homma, että nyt sitä vasta osaa tätä CHL-mestaruutta Jypillekin arvostaa, kun nyt on näytetty enemmän tota, niitä CHL-pelejä, missä esimerkiksi Tappara oli tota, tänä vuonna, niin se on niinku ihan toinen niinku katsotukanta, että se on niinku ollut ihan älyttömän hieno saavutus siinä. No se on erittäin kova saavutus. Ja se on todella kova saavutus. Ja mä vielä niinku, mä aloittaisin sen CHL-pelin kiinni siltä osin, että tavallaan se oli jotenkin, silloin kun se CHL alkoi Jyväskylässä, niin musta tuntui, että ihmiset mielti se vähän niin kuin harkkapelin. Tai ei ollut kovin paljon katsojia. Kun taas satui silloin olemaan sillä tekniikan puolella ja ne jätket oli tosissaan, ketkä tuli sitä kuvaamaan. Siellä oli minuuttiaikataulu, milloin valot menee päälle, milloin ne saa olla kiinni. Ja kun katsoi sitä finaalia, niin siellä oli porukkaa kuin pipoa. Hienot alkushout. Sehän oli ihan kuin karnevaali. Tykeillä ammuttiin alussa ja mietin, että wow. Se oli huikea. Se oli huikea tapahtuma se finaali. Ja me ei oltu ja ei varmaan olla vieläkään opittu sitä, että kuinka arvokkaita nämä pelit on. Ja mä näen sillä tavalla tämän, että nämä joukkueet, jotka on CHL:ssä mukana, niin hehän saavat loistavat harjoitusottelut näistä otteluista. Mutta tärkeää on myös muistaa se, että niiden joukkueiden pitää olla valmiita pelaamaan niitä. Että ne ei nämä meidän suomalaiset joukkueet, niin me voidaan ajatella, että ne on harjoituspelejä. Ne on täyttä totta ja joukkueen pitää olla valmis ja se joukkueen harjoittelu pitää rakentaa sen mukaan, että sitten ollaankin jo elokuussa ollaan valmiita pelaamaan niitä pelejä. Kyllä. Ja en missään nimessä tarkoittanut tuossa joukkueelle harjoituspelejä, vaan musta tuntuu, että ehkä ymmärrän, mitä tarkoitit. Joo, kyllä. kyllä. että, en ollut niin itse väheksyä millään määrin niiden matsien arvoa. No, mitä tässä sitten, tota, kun nämä oli kuitenkin semmoisia vuosia tässä, siis tuli 7 CHL-murros, niin sen jälkeen meillä on ruvennut vähän tämä toiminta niin kuin menemään alaspäin. Tässä, niin mitä tässä sitten niin kuin Jypin toiminnassa on nyt sitten käynyt siinä, että sen jälkeen kun se 17 CHL ja sen jälkeen on tultu hiljalleen koko ajan niin kuin on hiipunut tämä. Ja sitten niin kuin tässä toissa kausihan oli aika mielenkiintoinen kokonaisuudessaan, tietenkin korona ja kaikki ja tällä kaudella ei välttämättä niin kovaa, niin mitä tässä on nyt käynyt? Mikä se sun näkemys on siinä? No mun näkemys on ihan puhtaasti se, että on tehty ikään kuin samanlainen asia kuin tehtiin sillä D-tiimin ja akatemian osalta, tehtiin nuorennusleikkaus ja kyllä se fakta vaan on se, että tämä ei tarkoita sitä, että pelaajat olisi huonoja. Ei missään nimessä tarkoita sitä asiaa, vaan yksinkertaisesti kyllä se on aika haastava pelata sellaisilla pelaajilla, on se sarjataso mikä tahansa, jotka ei ole vielä valmiita siihen sarjatason pelaamaan sitä. Niin kuin mä sanoin, että jos sulla on nenänpinta nippanappa joka ikisessä tilanteessa, jokaisessa ottelussa, 60 ottelussa on nippanappa siinä, että saatko sä niitä onnistumisen kokemuksia siellä ja onko sulla oikeasti se usko, että saatko sä aina turpaa vai onko sulla oikeasti usko, että sä voit voittaa siellä. Niin se kasvattaa enemmän sitä itseluottamusta ja mun mielestä oikeastaan, jos mä vielä heitän tästä niin kuin vertauksena tai ajatusmaailmana niin kuin juniorin valmennukseen, niin että kannattaa aina miettiä, että onko se pelaajat, yksittäiset pelaajat aina oikeassa paikassa, että vaikka se pelaaja olisi kuinka hyvä pelaaja teki sitten pisteiden muodossa, niin palveleeko sen pelaajan niin kuin kasvua ja kehittymistä se, että hän pelaa vanhemmissa ikäluokissa. Niin mä vertaan niin kuin tätä asiaa siihen, että jos meillä on paljon pelaajia sitten koko ajan siellä niin kuin äärirajoilla, että he eivät saa onnistuneita suorituksia, sillä tavalla kasvattaa ikään kuin saada niin kuin kasvua sillä tavalla, että se luottamus tulee sieltä kautta, niin mun mielestä se saattaa ottaa niin kuin pelaajan kehityksessä takapakkia. Ja mun mielestä kyse on vain yksinkertaisesti tämmöistä rakenteellista asiasta. Että mä uskon, kaikki muut asiat on niin kunnossa siellä, että ne pystytään varmasti tuomaan niin pikkuhiljaa niin koko ajan niin parempaan ja parempaan suuntaan, mutta niin se ei tapahdu hetkessä. Että mä itse toivon sitä, että sitä pikkuhiljaa saadaan niitä kokeneita pelaajia sinne enemmän matkaa siihen joukkueeseen. Ja kyllä niillä soinun kantajilla on niin iso merkitys, että kyllä se sieltä tulee, että ollaan kärsivällisiä kaikki. Mä otan tohon juttuun kiinni. Tuoko sun mielestä nykyään
pelaajia liian nopeasti ylöspäin? No se on, niin kuin mä äsken viittasin siihen, niin se on hyvin yksilöllistä, mutta kyllähän tämä nyt tällä hetkellä näyttää siltä, että kaikilla on niin pirun kiire. Meidän 18-vuotiaan pelaajan pitää olla niin kuin SM-liigan pelaaja ja sen pitää saada pelata tietty määrä minuutteja ja se ei ole sen pelaajan vika oikeasti. Että siellä on paljon asioita, mitkä siihen vaikuttaa. Että on ne pelaaja-agentit ja mahdollisesti se seura, mihin se on mahdollisesti menossa jossakin vaiheessa sinne NHL, se saattaa antaa painetta siellä ja vanhemmilla saattaa olla valtavasti himoa niin kuin saattaa sitä pelaajaa eteenpäin. Että kyllä mä pikkusen niin kuin hillitsisin sitä vauhtia ja miettiä, että onko se oikea paikka. Että kannattaako pelaajan, tämmöisiä keskusteluja on käyty tässä vuosien saatossa, että onko se oikein sen pelaajan pelata, että se pelaa huonon pelin, kun se voisi pelata jossain hyvän pelin. Niin kumpi sitä pelaajaa niin kuin auttaa enemmän. Palaan vielä siihen akatemian aikaan, kun meillä oli näitä nuoria pelaajia paljon siellä, niin kun me pyrittiin silloin sopimaan näille pelaajille, että neillä on joku tietty jakso, kun ne menee esimerkiksi liikaan pelaamaan. Että heillä on ikään kuin se tietty koti, missä he on. Että he ei ole niin kuin aamulla siellä, illalla täällä. No huomenna ei tietäkään, missä se pelaaja pelaa. Mitä se harjoittaa? Miten se voi harjoitella, jos se onkin huomenna liikan mukana? Se ei tiedä sitä. Että se on vaikka 2-3 viikkoa siellä liikan mukana. Silloin se harjoittelu pystytään rytmittämään oikealla tavalla ja päästään kiinni kokonaiskuormituksiin ja tällaisiin asioihin. Mutta jos se hyppää pelaaja eri joukkueiden, menee A-ssa pelaa, välillä Mestistä käy liikassa, niin se kokonaiskuormitus ja kaikki tämmöiset asiat, ne on erittäin haasteellisia sitten hoitaa kuntoon. Et sillä pelaajalla pitää olla se koti niin sanotusti, että mikä se joukkue on. Ja sitten sen kautta niin kun rakentaa sitä pelaajan uraa niin kun eteenpäin. Et otetaan nyt esimerkki, en tiedä, no, on tämä varmaan ihan sovelias, niin otetaan nyt hyvänä esimerkkinä vaikka Topias Leinonen. Niin en ole Leiskalta kysynyt lupaa tähän asiaan nyt, mutta kyllä mä näen sillä tavalla, että se suoritus, mitä hän teki tämän kauden aikana, että hän harjoitteli liigan mukana tietyt ajat ja sitten sovittiin tietyssä vaiheessa, että hän on U20-joukkueen Jypin A-nuorten pelaaja olemassa, että hän saa niitä hyviä pelejä. Ja meillä oli selkeä plääni siitä, että miten me edetään hänen kanssaan. Ja se plääni oli se, että hän on pelaamassa tuolla U18-kisoissa ja saa tietyssä vaiheessa oikeita pelejä sillä tavalla, että hän on valmis pelaamaan liigapelejä. Okei, se, että hän pelaa sen yhden kärppäpelin siellä, niin kyse oli siitä ihan puhtaasti, että haluttiin herätellä joukkueet. Jossakin, en tiedä, jossain yleisön palstalla en hirveästi niitä lue, niin oli jotain, että miksi laitetaan nuori pelaaja tämmöiseen paikkaan. No se oli semmoinen rako, että piti vaan laittaa, piti herättää joukkuetta, vastuunvalmentajan piti herättää joukkuetta jollakin tavalla. Mutta pelaaja oli innoissaan, vaikka en muista menikö hänelle 7 maalia selän taakse tai muuta, mutta pelaaja oli innoissaan, hän pääsi pelaamaan liigapeli. Ei hän ollut siitä niin kuin pettynyt ollenkaan sillä tavalla. Meillä oli selkeä plääni, miten me halutaan edetä sen asian kanssa eteenpäin. Toi on hyvä pointti. Hän pääsi pelaamaan se liigapeli ja hän sai sen niin sanotun iso apinan pois sieltä selästään. Tuossa no ihmiset ei tämmöisiä asioita mieti ollenkaan. No näin me uskottiin sen asian osalta. Kyllä, ja sitten toinen on se, että kuinka paljon kun sä oot tuommoinen ihmisten valmentaja tai niin kun sä tolla tavalla ajattelet ja käsittelet noita, niin kuinka paljon sä puhut pelaajien kanssa siitä, kun meillä on tämmöinen elämä, jos me tehdään tämmöinen iso pizza siinä, niin aika pieni ja snadi siivu on muuten tämä jääkiekko siitä, niin keskustelet tämä muusta elämästä niiden pelaajien kanssa ja muuta näiden vuosien saatossa. Käytkö sä niitä asioita kuinka paljon yleensä niin kun sun pelaajien kanssa läpi? Kaikkein tärkeä juttu valmentajalle on se, että se tuntee sun pelaajat. Ja se on oikeastaan se isoin osa ja se on myös niin kuin ollut tässä omassa valmennusurassa ollut se isoin muutos, että jos lähdetään ihan siitä vaiheesta, kun tähän liittyy vielä se, että nämä laitteet ja nämä kaikki, mitä tässä niin kuin kiekon ympärillä on, niin tämä tekniikka on lisääntynyt ihan valtavasti. Kyllä. Että se on huikeeta, että mitä kaikkea dataa me niin kuin saadaan ja me voidaan niin kuin mennä ihan sekaisin tuon datan kanssa. Että se vaihtoehto on se, että meillä on 4 valmentajaa siellä kopissa ja me katsotaan 8 tuntia, kaikki tuijottaa sitä videota ja ihmettelee, että kun toi luistin tai maila menee tohon suuntaan. Kun sä voisit käyttää sen ajan siihen, että sä juttelet niiden pelaajien kanssa ja tuet sillä tavalla sitä. Niin se on se isoin muutos ja mä kannustan kyllä kaikkia valmentajia siihen, että
tutustukaa teidän pelaajiin ja jutelkaa myös niistä vähän muistakin asioista, mitä siihen elämään kuuluu. Kyllä. Mielenkiintoisia näkökantoja tässä näin just tulee siitä, että miten tästä valmennuksesta yleensä ja muuta. Sä olit siellä liigan kakkosvalmentajana 17-20, niin 22-21, niin sä olit vähän niin kuin tämmöinen vapaa-agentti tuossa noin pyöritin. Mitä sä puhuisit, kun sä oot kuitenkin sellainen toiminnan mies, että koko ajan tuppaa tapahtumaan? No siinä tuli semmoinen hyvä rako, että pyrin, totta kai mulla oli muutamia hakuja päällä siinä ja hain ulkomaille tuota valmentajan pestejä ja tuota ei sitten osunut sitten kohdalleen siinä ja tuota mulla oli sitten, oli se vuosi siinä aikaa, niin laitettiin vähän ukkoa kuntoon, reenasin kovasti ja tuota sitten hoidin tämän, mitä puhuttiin tuossa alussa, niin oli sitten aikaa hoitaa sitä opiskeluhommaa, kerkesin sitä tehdä siinä, sitä puolta myös kuntoon, mutta oikeastaan se tärkeä oli se, että nimenomaan se oma harjoittelu laadukkaasti tehden sillä tavalla, että et tuota, niin sai sitä energiaa ja virtaa sillä tavalla sitten valmistautua sitten, että mitä jatkossa voi tulla. Mutta sitten myös se, että halusin vähän irti jääkiekosta ja se oli semmoinen juttu, että niistä normirutiineista pois, että pystyi vähän katsomaan sitä jääkiekkoa niin kuin laajemmalla kuvakulmalla ja sitten tuli paljon seurattua niin kuin netin kautta sitten erilaisia sarjoja ja se taas avasi sitten vähän semmoisia omia näkemyksiä siihen, että miten sitä jääkiekkoa oikeasti voisi niin kuin pelata. Niin sullahan taas tippui paino sinä vuonna aika paljon. No se tippui aika reilusti, joo. Se oli sillä lailla, että kuitenkin tuli harjoiteltua niin paljon oikeasti, että 3-4 kertaa viikossa vaimon kanssa yhdessä tehtiin urheilua ja sitten vähän ravintoasioita ja tämmöisiä asioita kuntoon, että nämä on niin kuin tärkeä taas kaikessa työelämässä muistaa, että kun me ollaan siinä päivärytmissä, niin se, että pidä ne oikeat tauot ja syö oikein ja syö riittävästi ja hyvillä rytmeillä ja nuku laadukkaasti, niin kummallisia asioita saattaa alkaa tapahtumaan. Kyllä. Missä vaiheessa sitten tiesit siitä, että sinulta tulee Jypin päävalmentaja? No kyllähän sitä keskustelua käytiin niin kuin ikään kuin kauden aikana, mutta siitä varmuutta vasta oli sitten siellä helmimaaliskuussa. Että se oli niin kuin se selkeä niin kuin pääni vasta, että mitä tässä niin kuin tulee tapahtumaan sitten. Että sitten alettiin vasta miettimään, että minkälainen se valmennusryhmä alkaa olemaan ja minkälainen se joukkue on ja niin poispäin. Että se meni aika pitkälle kuitenkin sinne kevääseen. Oliko se pitkän matkan tähtäin? Oliko se aina sulle selvää, että jonain päivänä sä tuut valmentamaan Jypin edustusjoukkuetta, tai oliko se jonkinnäköinen tavoite omalla uralla? Kyllä mä silloin 94, kun mä tulin Jyväskylään opiskelemaan, niin kyllä mulla on aina ollut tavoitteena se, että mun ammattivalmentaja ja se, että missä se on, niin sitä ei ollut niin itsellä tietenkään tarkkaa, mutta on tää niin hieno kaupunki tää Jyväskylä ja tietenkin sillä tavalla vielä historiakin on, että äiti on ollut tuosta Rautalammelta kotoisin ja aikoinaan opiskellut täällä Jyväskylässä, niin siinäkin semmoinen pieni ikään kuin paluu ollut sitten juurille, että hieno sopivan kokoinen kaupunki, missä on aktiivisia ja innokkaita ihmisiä kiekon parissa ja munkin urheiluosalta ja kulttuuriosalta myös tietenkin. Mites sitten, jos mennään tuohon viime kauteen tuossa noin, niin mä olin äärimmäisen innoissa, niin siinä vaiheessa, kun sä hyppäsit tuohon ruoriin siinä ja muuta. Ja sitten kun meillä oli, siis se starttihan oli, kun, miten sä sanoit, elokuvissa, vähän niin kuin siinä olisi oikein se Ford Mustangin kyytiin hypätty ja niin menty kovaa tuollaisessaan San Francisco kumpuisella kadulla ja mentiin kovaa. Ja sitten se käytännössä ehkä siihen, olisiko se Kemelin loukkaantuminen ollut siinä ja sitten sen jälkeen lähti. Miten sä kuvailisit tätä kautta? Se oli niin monitahoinen tapahtuma tämä koko juttu. No ensinnäkin lähdetään siitä, että se valmennusprosessihan rakennettiin sillä, että ei ole yhden miehen show, että meillä oli hyvä valmennustiimi. Tämä oli hieno juttu oikeasti ja itsellehän tämä oli ensimmäisen kerran oikeastaan semmoinen tilanne, missä oli johdettavana näin paljon ihmisiä, että yhdessä tehdään se työ. Et vaikka olin päävalmentaja, niin mulla oli mahtavat apurit siinä mukana ja pääsin niin kuin sillä tavalla johtamaan sitä, että jos palataan sinne diskokseen ja D-tiimiin ja muihin, että sä yksin touhuat siinä ja peset pyykit ja niin poispäin, niin se on vähän erilainen tilanne. Mutta se, että me lähdettiin rakentamaan se paketti nimenomaan sillä tavalla, että tiedostaen se, että minkälainen tämä joukkue on, tämä on nuori joukkue ja ei kokemusta ole niin paljon, että me tarvitaan se hyvä startti, että sen päälle on niin kuin sitten hyvä rakentaa ja sehän me saatiin aikaiseksi.
Et jossain haastattelussa sanoin, että tämä on ollut hieno kausi, että voitettiin ensimmäinen peli ja viimeinen peli, ja sitten väliin mahtuukin sitten aika paljon tavaraa, että se on moneen näköistä. Mutta jos mä menen siihen välivaiheeseen kiinni, niin kyllähän siinä ne tilanteet että millä tavalla joukkue olisi voinut vielä niin kuin parantaa sitä omaa suorittamista, niin varmasti siellä peleissä olisi ollut jotain yksittäisiä asioita, millä me olisi pystytty joku yksittäinen peli ehkä voittamaan siellä. Mutta kyllä mun näkemys on ihan niin kuin vakaasti, mitä mä oon tässä kerennyt sitä pohtia ja käymään läpi näitä ja käynyt valmennustiimin kanssa näitä juttuja läpi, niin kyllä me kaivettiin kaikki kivet ja kannut oikeasti, mitä me on pystytty tekemään tuon joukkueen osalta ja mun mielestä me saatiin ihan maksimisuoritus, mitä me pystyttiin saamaan niin yhdessä aikaiseksi tuolta joukkueelta. Kyllä tämä oikeastaan se helmikuun koronakakkosen jälkeen, kun me saatiin se ryhmä siihen kasaan, että siellä on ne pelaajat, nämä vakiopelaajat ja kaikki pelaajat on terveenä, niin me päästiin lopulta kiinni siihen juttuun, millä me aloitettiin se sarja. Ja se peli lähti rullaamaan sitten siinä vaiheessa. Päästiin semmoiseen niin rohkeeseen ja niin kuin mä puhuin, että me halutaan olla tämmöinen aktiivinen, energinen ja sitkeä joukkue ja ennakkoluulottomasti, niin me päästiin takaisin kiinni niin siihen rytmiin siinä. Niin se oli sitten sen lopun niin saaka niin sanotusti. Ketä oli siellä semmoisia soihdun kantajia? Siihen on nyt viitattu monta kertaa, niin ketkä oli viime kaudella Jypissä niitä, ketkä piti sitä soihtua pystyssä? No kyllä siellä Mikko Salmi on yhtenä varakapteeneista, oli yksi tärkeä pelaaja, että hän pystyi luomaan sen koppiin sen vaatimustaso ja sen tunteen niin sinne mukaan. Mutta sitten haluan nostaa myös itselle tärkeän pelaajan sillä tavalla, että pelaaja oli sitoutunut, että miten hän tuo itsensä mukaan tähän joukkueeseen ja millä tavalla hän haluaa osallistua omaan kasvuun ja kehittymiseen, niin kyllä mä nostan hattua Severi Lahtiselle, että Seve ei hirveästi puhunut siellä kopissa, mutta se, että minkä työmäärä hän teki, niin hän antoi tuolle joukkueelle myös virtaan siinä, että millä tavalla, kun lyö itsensä peli oikeasti, niin pystyy kehittymään ja tekemään yhdessä sitä peliä, niin iso arvostus häntä kohtaan. Niin mä ehkä siihen alkukauteen vielä haluaisin palata. Siis tavallaan tämä ehkä niinku liittyy siihen, mitä aikaisemminkin puhuit siitä keskustelemista ja tavallaan pelaajien kanssa yhdessä tekemisestä, mutta oliko siinä niinku tietoinen valinta tavallaan panostaa ryhmäytymiseen tai siihen joukkuehenkeen? Mä vetoon tällä nyt siihen, mitä sosiaalisessa mediassa näytettiin pätkiä, kun mentiin porukalla soutukilpailuihin ja oli tosi paljon juttuja, missä koko joukkue toimii yhdessä. Samaan aikaan ennen peliä, mä muistan vielä, ennen ekaa kotimatsia paniikissa etittiin teille punaista lamppua siihen pelaajakäytävään, että saadaan vähän sytyteltyä jengiä sinne käytävällä. Ja sinne itse asiassa kaivettiin vielä semmoinen, joka loimutti ensimmäisessä matsissa suoraan silmiin jotain. Kyllä, kyllä. Ja tavallaan niin monta semmoista pikkuseikkaa veetti se käytävä mustaksi, että siinä on hyvä meininki. Tuliko nämä sulta nämä ajatukset ja mikä niissä oli taustalla? Kyllähän se iso juttu aina se ryhmäytyminen, että se on niin kuin se oikeastaan millä se joukkue niin kuin elää sitten hyvin vahvasti ja mutta se, että miten sitä pystyy niinku rakentamaan tuossa kauden niinku aikana tai sanotaanko sen lähdön aikana, niin me jouduttiin monta, voi sanoa, uutta starttia ikään kuin ottamaan sen osalta. Että osalta korona totta kai vaikutti siihen alkukauden osalta, puhun nyt ihan kesäharjoittelusta, kun toukokuussa aloitettiin, niin me ei saatu kaikkia pelaajia silloin ihan paikalle siinä ja saatiin se ryhmäytettyä ikään kuin se alkuvaihe siinä ja meillä oli kuitenkin näitä U20 pelaajia, jotka oli pitkiä pätkiä niin kuin pois niin kuin siitä harjoittelusta ja elokuussa aloitettiin ikään kuin uudestaan ja ulkomaalaiset pelaajat tuli silloin paikalle, taas aloitettiin taas uudestaan ja se vei omaa aikansa, että kun he saatiin niin kuin uudestaan siihen sisään ja sitten taas tuli tämä hyvä startti. Se on tietynlaista niin kuin ryhmäytymisilmiöiden perusasioita ikään kuin, että miten se mennään ja löydetään ne kaikki oikeat roolit siellä ja saadaan sillä tavalla sitten se porukka niin kuin ajettua. Mutta nämä kaikki nämä pienet asiat, millä haluttiin niin kuin tuoda esimerkki, minkä kerroit tuossa noin, niin kyllä me haluttiin tuoda sitä, että se näkyy niin kuin meille, kun me ollaan se Jyppi, me haluttiin myös, että se näkyy sinne hallin puolelle, että me saataisiin se yleisö syttymään siihen ja kuitenkin kyseessä on isosta yhteisöstä ja se tärkeys oikeastaan, mä puhuin tuon kauden aikana, että kaikilla peleillä on merkitystä. Mä itse näin sen ihan loppuun asti, että se 60. peli se on ihan yhtä tärkeä kuin se ensimmäinen ottelu, että
että miten se pelaaja suorittaa, että ei se ole, että sä voi mennä jossakin ammatissa kirurgina, että en mä nyt tänään mä vetelen vähän tuosta en niin tarkasti, että kyllä mä näen ammatissa sun pitää tehdä laadukkaasti se homma ja nimenomaan tämmöisessä intohimon lajissa, niin sä oot valmis kamppailemaan joka ikisessä ottelussa, ihan antaa kaikkesi niin pelissä ja tuota, ne on ihan yhtä merkityksellisiä, että okei, sitten voidaan saivarella siitä, että mikä se merkityksellisyys on, että ollaanko menossa playoffeihin vai ei olla menossa, mutta sillä voi olla muitakin merkityksiä, sillä voi olla sille yhteisölle iso merkitys, sillä voi olla sille yksittäiselle pelaajille, se on menossa mahdollisesti just sinne varausikään tai että me voidaan tukea ja auttaa sitä pelaajaa siitä, tai sitten on pelaajia, joilla ei ole vielä sopimuksia seuraavalle kaudelle. Että miltä ne näyttää, jos ne pelaa sen niin sanotun huonon pelin, vai pelaako ne hyvän pelin, niin se on vähän CV:tä niille, että se yhteisöllisyys, että tehdään yhdessä se laadukkaasti, niin nämä kaikki pienet jutut, niin nämä oli niiden tarkoitus. Ja ehkä jotenkin viime kaudesta vielä, mulla monta kertaa kyllä täällä on mehusteltu, mutta mehustellaan vielä kerran. Yksi mun lempparitapahtumista oli J.P. Hytösen nimenomaan tämä viimeinen matsi. Ja siitä huokui jotenkin semmoinen, että nyt puhalletaan yhteen hiileen, jossa oli ehkä... Voiko sanoa, että J.P. Hytönen kanta tosi korkealla sitä soihtua. No nimenomaan. Matsissa ja tavallaan, olisiko siellä ollut joku semmoinen ydin, tai tavallaan, miksi siihen peliin saatiin pumpattua niin paljon enemmän irti? No kyllähän nämä merkityksellisyydet tulee nimenomaan se, että mikä se merkitys on siellä, niin tuota valmentaja pitää pystyä niin kuin löytämään niitä oikeita juttuja aina siellä sen kokonaisison kuvankin myös sitten niin kuin lisäksi aina, että mikä sen yhden pelin merkitys on ja onko se nimenomaan jonkun vaikka, että pelataan sitä kalpaa vastaan esimerkiksi monta peliä, 6 peliä, että mistä me löydetään se merkitys siinä, että onko se merkitys, että ollaan hävitty se edellinen peli ja halutaan mennä näyttämään näin yksinkertaisesti ajateltuna. Mutta se, että se JP:n prosessi, että elettiin ja suunniteltiin sitä moneen kertaan ja osa peruntu sitten niistä mahdollisuuksista ja se vähän eli sillä taustalla, mutta se oli siihen hetkeen niin kuin se hieno mahdollisuus, että JP tuli mukaan sinne harjoituksiin ja sovittiin se yhdessä, että mitä hän haluaa tehdä, että pelaako hän vaan sen yhden vaihdon tai pelaako hän koko pelin vai käykö vaan kopissa moikkaamassa ja JPlle täytyy nostaa hattua nimenomaan siitä, että hän halusi pelata sen koko pelin ja pyrki valmistaa itsensä niin kuin viimeisen päälle niin kuin siihen, että hän pystyy sen pelin pelaamaan, että niin kuin hän sanoi, että kaikki varmasti jäi sinne jäälle, mitä hän pystyi niin kuin saamaan irti siinä hetkessä ja kyllähän me se merkityksellisyys ikään kuin luotiin, mutta mä uskon myös, että JP itse loi jo sen pelkästään osallistumalla siihen, että nimenomaan, että hän on se soihdun kantaja, joka tuo sen vastuun ja sen johtajuuden myös siihen, niin kuin se ottelutapahtumaan, mutta kaikki muutkin halusi sitten tarttua siihen soihtuun ja saatiin se hyvä yhteinen tapahtuma. Mikäs oli se viimeinen, se JP kertoi siinä, kun se kävi itse meillä vieraana, niin mitä sä sanoit sille siihen, kun se lähti siihen jatkoerään, niin lyötiin keskelle aloittaa silloin, kun se 3-3 aloisi, oli siinä. Oliko se, sanoit, että JP me aloittaa, ei mun varmaan voi, mene nyt sinne vai miten se? No joo, siis joo, JPhän tuntee sillä hyvin oman roppansa ja tuota, niin kuin mä sanoin, että ympyrä on sulkeutunut, että sieltä 98 vuodelta P-nuorista asti, niin tuota, valmentaja oppii tulkitsemaan niin kuin pelaajien katseita ja tuntee hyvin pelaajansa, niin voi olla, että näkee, että pelaaja on väsynyt tai jotain muuta sitten, mutta tuota, mä sen verran JPn tunnen hyvin omasta mielestäni ainakin, että kun hän sitä sanoi, että mä näen, että hän ei ollut väsynyt, mutta ei muuta kuin meet sinne vaan, eikä tekee maali. Meidän täytyy, me ollaan täällä pohdittu paljon tässä näin ja analysoitu tiettyjä pelaajia tästä kaudesta ja semmoisia tiettyjä kohtia. Okei, meillä oli se Kemeli alkukausi, mikä oli aivan järkyttävän kova. Sitten oli se pieni mahalasku siinä, mikä oli. Mutta sitten me jätkien kanssa tässä ollaan keskusteltu myös siitä, että sitten oli yksi semmoinen hetki, mikä oli siinä vaiheessa, kun O'Brien, joka pelasi alkukaudesta hyvin, niin lähti pois joukkueesta ja sitten lähti pois tuo Brad Lamberti. Niin mitä siinä tapahtui siinä, koska sen jälkeen se näytti se peli vähän vapautuneemmalta. Ollaanko me täysin hakoteilla tässä hommassa vai mikä siinä oli, koska niin kuin esimerkiksi O'Brienin otteet viimeisessä peleissä, niin ei minun mielestä ollut kuulunut enää ammattijääkiekkoille, se on mun mielipide, mutta se, että miten sä tulkitset, että sä olit siellä itse tekemässä varmasti päätöksiä ja muuta, niin mitä siinä tapahtui? Peli on aina katsoja silmissä, sanotaanko kyllä. Näin vaiheisiin. Palataan vielä sen verran tuossa siihen Jokken loukkaantumiseen siinä lukkopelissä, niin Jokkehan oli
mahtavassa liekeissä siinä ja voi sanoa, että se jalka osuu niin sanotusti lankulle joka kerta ja harmittava loukkaantuminen ja nimenomaan oli tärkeä puoli se, että sitten sitä kuntoutushommaa saatiin niin kuin kuntoon siinä ja se kesti valitettavasti pikkusen liian kauan aikaa sitten se kuntoutumisvaihe ikään kuin hänellä siinä, että niin kuin sanoin jo yhdessä vaiheessa, että on tulla huono pelaamaan huonoja pelejä. Että tulee mieluummin sitten siinä vaiheessa niin kuin pelaamaan, kun pystyy pelaamaan niin kuin, niin kuin hyviä pelejä. Että se antaa sen, myös se itseluottamuksen sille pelaajalle. Ja nyt tietenkin oli hieno kauden päätteeksi sitten huomata, että kun oli tuolla 18 kisoissa, niin mies on niin kuin kunnossa ja pystyy varmasti niin kuin esittämään tulevalle kaudelle tai seuraavalle kaudelle sitten niin kuin hyviä suorituksia ihan varmasti. Ja kyllähän hän vei sitten, totta kai, hän oli siinä vaiheessa meillä tuloksentekoyksikössä ja se oli meille iso menetys oikeasti siinä hetkessä kyllä, että me ei pystytty siihen hetkeen löytämään sitten korvaajaa ikään kuin siihen paikalle, että otti jollakin tavalla sitten sitä joukkueen itseluottamusta myös siinä pois siinä vaiheessa. Mutta jos mennään näihin kahden pelaajan, mitä kysyit näihin vaiheisiin, puhuin siitä ryhmäytymisvaiheesta, se rooli kun joukkue elää ja se ryhmäytyminen tapahtuu siellä, niin siellä ei sitten ehkä löytynyt ihan niitä oikeita rooleja niille pelaajille sillä tavalla, että miten ne sitä peliä pelaa tai sitten miten se pelaaja toimii siellä kopissa, että se sitten vaikeutti varmaan sitä pelisuoritusta meidän tilastot, niin kuin mä sanon ulospäinkin ihan virallisesti, niin kyllä meidän tilastot niin kuin näytti sitä, että meidän niin kuin oma joukkueen sisälle päin olevat tilastot, että mitä siellä tehtiin, että se peli ei ole sillä tavalla ihan kunnossa. Ja mä oon virallisesti sanonut, että päätös oli minun päätös, että kun pelaaja ei pelaa. Päävalmentaja vastaa siitä asiasta ja mun tehtävä oli ilmoittaa pelaaja, että ei riitä. Tässä vaiheessa pitäisi pystyä niin kuin suorittamaan paremmin ja ammattilaissarjassa kun pelataan, niin pelaaja, joka on kiertänyt maailmaa ja tietää systeemin, niin kyllähän varmaan sitten alkaa itse siinä vaiheessa miettimään, että onko parempi sitten löytää sellainen paikka, missä sitten pääsee sitä omaa ammattia harjoittamaan. Ja ehkä sitten aina kun voisi sanoa, että kun ovi sulkeutuu, niin uusi ovi aukeaa, eli jollekin toiselle pelaajalle tulee sitten se paikka siinä ja pelaaja sitten astuu taas sitten toinen pelaaja mahdollisesti siihen rooliin ja saa sen mahdollisuuden ja tuo sitten oma energian siihen pelaamiseen. Varmaan molemmilla asioilla on niin kuin merkitys, että kun joku on poistunut, niin joku toinen taas sitten mahdollisesti saa boostin siitä ja pystyy sitten suorittamaan paremmin. Kuka sun mielestä meni, kun sä oot nuorten pelaajien kanssa toiminut tuossa noin, niin kuka oli semmoinen tämän vuoden, joka otti isoja askeleita eteenpäin? Unohdetaan Kemeli nyt tässä näin kokonaan. Koska hänellä itse asiassa oli aika valmis pakettikin toisaalta, kyllä, minun mielestäni, joo, katsojan silmistä. Kyllä, joo. Kyllä mä näen sillä tavalla, että niin kuin aikaisemmin sanoin niin kuin siitä, että millä tavalla joukkuetta voi johtaa, sitä voi johtaa sen esimerkinkin kautta, niin kun mä sanoin, että Severi Lahtinen oli yksi pelaaja, joka otti isoimmat stepit siellä. Että se määrätietoisuus niin kuin harjoitella, millä tavalla hän harjoittelee ja on valmis tekemään niin kuin sitä työtä. Ja sitten kun se alkoi näkymään, niin miten se kasvattaa sitä pelaajan itseluottamusta. Se oli hieno nähdä. Ja Samuel Valkeajärvi totta kai sitten yhtenä pelaajana vielä isoja steppejä. Että hän oli mulla A-nuorissa, pelasi silloin U20-joukkuessa. Ja mulla oli hänen kanssa myös sitten hyvä tausta siellä, että mä tiedän mihin hän pystyy. Hän ei ole vielä lähellekään siellä, mihin hän oikeasti pystyy. Että sitä potentiaalia aivan varmasti on kasvaa siellä paljon. Mutta hän oli valmis, niin kuin, sanotaanko tämmöinen termi, että valmennettavissa. Että se yhteistyö ja se kommunikointi ja ne asiat, mitä me käydään läpi, niin hän on valmis niin kuin ostamaan ne asiat, on valmis tekemään niitä juttuja siellä. Ja tekee hyvin määrätietoisesti. Että iso stepit siellä. Ja sitten tämmöisenä nuoresta pelaajasta puhutaan, niin kyllä mä sanon, että tämä Topias Leinosen niin kuin marssi sillä tavalla, että ne jutut, mitä me sovittiin hänen kanssa, että mitä hän alkaa niin kuin harjoittelemaan ja sitten nämä pelit ja muut tämmöiset jutut, niin sillä puolella myös iso kasvu. Että näitä on vaikea niin kuin verrata, mutta sitten kun itse tietää sillä taustalla, että mistä lähtökohdista lähdetään siellä liikkeelle, niin ne on ehkä ollut ne kaikkein suurimmat. Miten jos mennään sitten vielä tähän näin, että nyt tämä oli, kun tämä on vähän mielenkiintoinen, mitenköhän mä muotoilin sitä kysymyksiä. Eli nyt kun tämä jyväskyläläinen jääkiekko, niin tähän hakee nyt suuntaansa tällä hetkellä.
Tässä on päävalmentajia ollut viimeisen 5 vuoden aikana, niin monta niitä nyt on ollut? 5 vai 6? Niin, ja nyt me taas vaihdetaan tässä näin. Mä olisin halunnut nähdä, mä oon aina sillä kannalla, että niinku yhdessä vuodessa niinku ei välttämättä nähdä yhtään mitään. Niin mihin tämä jääkiekko nyt tässä Jyväskylässä oikein on menossa? Onko meillä suuntaa vai nyt me ollaan niinku tehdään semmoinen liike, että me otetaan täysin toisenlainen valmis valmennusporukka tähän ja muuta, niin mikä se sun näkemys tähän asiaan on? Olisitko halunnut ottaa toisen vuoden siinä vai, ja missä vaiheessa, mikä sun näkemys tähän on? No, tämä on tietenkin helppo, kun multa kysytään tätä asiaa, että olisinko halunnut, totta kai olisin halunnut, se on niin helppo vastaus siihen asiaan, ja tuota, itsellä olisi halu totta kai jatkaa siinä ajatuksia, että millä tavalla olisi haluttu muuttaa juttuja sitten jatkossa, että kyllähän tässä vasta niin ensimmäisen kerran niin pääsin niin sisälle siihen päävalmentajan rooliin, ja näki sen, että mitä kaikkia asioita me pystytään sitten mahdollisesti tekemään tässä. Mutta tuota, ymmärrän sen ihan täysin, että päävalmentaja on vastuussa tuloksesta ja tulos ei ollut riittävä. Ja ne, jotka sitten vastaa taas sitten siellä yläpuolella, ne tekee omat päätökset ja ne asiat menee näin. Että se kuuluu tähän bisnekseen. Mutta se, että mihin tämä on niin kuin menossa, niin tuota, kyllä mä näen sillä tavalla tässä näin, että kyllä siellä selkeä suunnitelma on, että mitä he haluaa tehdä ja mihin suuntaan he on viemässä tätä laivaa. Ja, niin en mä voi olla muuta kuin kollegan puolesta niin kuin tyytyväinen näin sanotusti, että Jukka Rautakorpi, joka on niin kuin valittu tähän tehtävään, niin tuota, kyllä hän on niin kuin oikea mies niin kuin sitten tekemään näitä muutoksia. Komppaan niin kuin ihan täysin sitä, että kenet on niin kuin valittu viemään sitä niin kuin eteenpäin. Että ei se ole ihan sattumaa, että toi Tampereen laiva on seilannut tuolla tavalla, niin kuin se on seilannut siellä, ja Jukka on ollut iso taustatekijä siellä viemään sitä niin laivaa oikeaan suuntaan. Että hänellä on hyvät kontaktit ja hänellä on tietotaito olemassa siinä, ja mä uskon, että kun löytyy riittävästi avoimuutta ja luottamusta niin siellä seuran sisällä, niin käydään ne keskustelut ja muuta, niin ne asiat alkaa tapahtua, mutta se, että ei odotettaisi taas vuoden sisällä liian nopeasti niin sanottuja tuloksia, vaan pitää olla kärsivällinen, että se on ihan sama kuin nuoren pelaajan niin kuin uralla, että malttia vähän niin kuin siihen, että mihin suuntaan niin kuin ollaan menossa, että asiat ei tapahdu napsahtamalla, että sä voit kioskelta käydä ostamassa joku pelilukulasit ja sitten homma alkaa rokkaamaan siitä. Niin siinä ollaan aika isojen muutosta, aika paljon siitä pelaajistosta, ketä viime kaudella valmensit, niin lähtee nyt uusia haasteiden parin tai ehkä noita profiloituneita pelaajia. Just kun mainitsit vaikka Salmi on aikaisemmin Sohdun kantajana, niin löytyi toinen liigaseura. Toisaalta taas no Severi Lahtinen teki jatkosopimuksen ja selvästi oli hyvä juttu Rautakorvelle näiden kyllä. jälkeen. Mutta toikin varmaan antaa oma haasteensa. Tai jos mietit vielä itse sitä materiaalia, mikä oli käytössä, niin oliko se semmoinen Jusun näköinen joukkue, koska sullakin varmaan on ollut aika paljon pelaajia, olisitko halunnut muokata sitä suuntaan tai toiseen enemmän, tai tuleeko jopa, tai tiedätkö, voiko sanoa, tuleeko semmoinen epäreilu olo, että nyt katetaan pöytä ihan kokonaan ehkä valmentajan näköiseksi? Tuo ensinnäkin mua aina karsastaa se on henkilökohtainen tämmöinen mielipide, että puhutaan materiaalista, niin otan aina kiinni näihin asioihin, kun tarkka näissä, että meillä on pelaajia, pelaajista puhutaan, niin puhutaan materiaalista, tai sitten puhutaan pelaajatuotannosta, ihan niin kuin joku kanatarha olisi, että näistä aletaan nyt sitten tekemään pelaajia, että ne on kaikki ihmisiä ja omia persooneja ja omilla identiteeteillä niin elää sitä elämää ja sitten pelaa siinä sivussa vielä sitten jääkiekkoa vielä sitten. Mutta se, että mitkä ne mahdollisuudet oikeasti, jos vastaa ihan siihen vielä tähän, että yksi vuosi tuossa noin, niin kyllähän ne tuloksen tekemisen mahdollisuudet niin vuodessa on erittäin marginaaliset olemassa. Ja kyllä meidän valmennustiimi, kun ollaan käyty sitä keskustelua läpi tässä, niin me ollaan ylpeitä siitä, että mitä me tehtiin viime kauden aikana, että millä tavalla me saatiin nostettua joukkueen pari pykälää ylöspäin sarjataulukossa ja saatiin vietyä yksittäisiä pelaajia eteenpäin, saatiin pelitapaa aktiivisemmaksi tehtyä, kovaa luistelutyötä, aktiivista häirintäpelaamista ja tämmöisiä juttuja siihen, niin mutta se, että kyllähän mä hyppäsin niin sanotusti liikkuvaa junaa, että vaikka siellä Helmin maaliskuussa niin kun juttuja sovittiin, niin
sä oot jo vuoden jäljessä niin sanotusti siinä vaiheessa, että kun joukkuetta rakennetaan, niin sehän on rakennettu jo useammalle vuodelle ja ne päätökset on mahdollisesti tehty jo aikaisemmin sitten. Mutta se oikeastaan se tärkeämpi puoli vielä palaan siihen ikään kuin sinne alkuun, että totta kai korona varmasti vaikutti moneenkin juttuihin, niin se, että sulla olisi ne kaikki pelaajat niin kuin heti alusta asti niin kuin käytettävissä, että millä sä lähdet niin kuin liikkeelle siinä ja pääsee niin kuin alusta asti, että kaikki pelaajat on niin kuin varmasti paikalla ja että jos 5-6 pelaajaa on pari kuukautta pois joukkueen toiminnasta maajoukkueen leirillä, mahdolliset ulkomaalaiset pelaajat tulee sitten vasta siellä elokuussa mukaan siihen toimintaan, niin siinä on paljon sellaisia asioita, mitkä on sitten haastavampaa vähän niin kuin napsauttaa kohdilleen siellä ja sitten kauden aikanakin sitten näitä maajoukkueen leirityksiä tai muita on siellä, niin kyllä se vaikuttaa siihen joukkueen kokonaistoimintaan siellä, mutta se, että me saatiin siitä joukkueesta se suunta, mitä tälle joukkueelle niin kuin haluttiin, että me haluttiin niin kuin saada semmoinen urheilullisuus. Se on tärkeä homma, tämä on vähän klisee sillä, että kun on urheilujoukkue, niin se pitää olla urheilullinen. Se pitää olla urheilullinen joukkue. Mutta se, että se työmoraali siellä joukkueessa on sellainen, että pelaajat ymmärtää sen, että mitä kaikkea siihen niin kuin se urheiluun kuuluu siellä. Että sekään ei ole, niin kuin, että tärkeä oikeastaan niin kuin liigavalmentajalle tai oikeastaan kaikille valmentajille, että on ihan sama, mihin joukkueeseen sä menet, niin älä oleta koskaan mitään, että pelaajat tietää. Älä oleta sitä asiaa, vaan on valmis tekemään, niin ota selvää, miten sä oot harjoitellut aikaisemmin ja tuo ilmi se, että miten me harjoitellaan täällä, mitkä meidän joukkueen arvot on ja ala löytämään sitä päivittäistä toiminnasta, vahvistamaan niitä sen joukkueen arvoja, että miten me tullaan paikalle, tullaanko me puoli tuntia ennen paikalle, esimerkiksi kun joukkueen harjoittelu alkaa, että ne pelaat jo hereillä, vai tuutko sä 5 minuuttia aikaisemmin sinne vähän niin kuin silmät ummessa ja kahvikuppi kourassa vai, että sä valmistaudut jo siihen harjoitteluun. Ja sitten just kaikki nämä ravintoasiat ja lepoasiat ja kaikki tällaiset jutut, ne on sillä tavalla isoja haasteita, että jos pelaajat ei ole ollut, tuleekin vasta vaan, esimerkiksi ulkomaalaiset pelaajat tulee vasta elokuussa, sä et tunne yhtään, niin kyllä siinä menee oma aikansa, kun ne pelaajat pääsee siihen prosessiin kiinni. Ja sitten jos pelaajat ei ole vielä edes riittävän hyvässä kunnossa sillä tavalla, että he pystyisivät menemään siinä, niin siinäkin on vielä haasteita sitten ja haasteita päästä siihen joukkueen rytmiin ja sitten kun yleensä kun jos ulkomailta joukkueeseen tulee joku pelaaja liigajoukkueeseen, niin yleensä se status on kuitenkin se, että sun pitäisi olla se kärkipelaaja. Näin minä olen ainakin olettanut aina. Ja sehän tarkoittaa sitä, että sä pelaat sitten myös isoja minuutteja. Ja jos et sä jaksakaan pelata isoja minuutteja, niin mitä sitten tehdään? Ja nämä on monenlaisia juttuja justiis. No ihan varmasti, kyllä. No mites nyt sitten? Nyt ei soppari jatkoa tullut tuohon noin, niin missä me Jusu nähdään seuraavaksi? Jaa. Tilanne on semmoinen, että pyrin hakemaan koko ajan tässä valmentajapaikkoja ja tietenkin se, että tämä aikataulu meni sillä tavalla, että tässä vaiheessa jos lähtee hakemaan niin kuin liigasta tai ulkomaata paikkoja, niin se on aika haastava tilanne, että kyllähän ne olisi pitänyt jo tuolla niin kuin siellä joulukuussa ja helmikuun aikana ollaan niin kuin ilmoittautunut työmarkkinoille ja että olisi niin kuin ollut mahdollista, mutta pitää yrittää vaan työntää jalkaa niin sanotusti oven väliin ja sitten tietenkin se toinen mahdollisuus tässä, että niin kuin sanoit siinä alussa, että oli se välivuosi tuossa, että oli hyvä ottaa painoa, että paino ei onneksi ole noussut niin paljon, että mitä se silloin aikaisemmassa oli, että nyt on ollut hyvä mahdollisuus laittaa itseänsä kuntoon tässä ja ottaa kiinni taas siitä 3-4 kertaa viikossa kovaa reeniä ja saada itsensä kuntoon, että olisi sitten valmis, kun se mahdollisuus tulee. Että. Ja nyt on hyvä saama vetää maisteri asti. No sekin voisi olla, mutta kyllä se vähän tuntuu kaukaiselta tässä vaiheessa kyllä nyt. Että. Mutta edelleenkin kuitenkin sitä ikuista oppimista, että kyllä tuossa tuli eilen esimerkiksi vai toissapäivänä Ruotsin liiga on tullut aika paljon katsottua aika hieno ollut katsoa Ruotsin HV71 ja Björklövenin Allsvenskanin nousukarsintaottelua, kun jompikumpi joukkue nousee takaisin SHL ja HV71 sieltä nousi
ja tuota, niin minkälainen tapahtuma, hallit ihan täynnä, kyllä, pelataan noususta Ruotsin korkeammalle sarjatasolle, eli ikään kuin Suomen mestis ja liiga, mikä mahdollisuus olisi saada hallit täyteen ja kyllä, eli kehittää jääkiekkoa. Niin, se on valitettavasti, kun se on tämä osakeyhtiö tässä ja muuta, että tota, niin, halli, et, en, mä en tiedä, se sarja pitäisi saada auki, se on niin kuin ihan, mutta tämä on niin pitkä keskustelu. Että, tota, ei, se olisi hieno mahdollisuus mun mielestä. Se on erittäin hieno mahdollisuus. No miten, onko sun mielestä, tarviiko Jyväskylä mestisjoukkue? Tässä on Keupa lähellä, täällä on muuta. Kyllä mun näkemys on semmoinen, että Jyväskylässä riittää pelaajia niin paljon, että meillä olisi oikeasti mahdollisuus tehdä täällä niin kuin joukkue. Mutta sitten se toinen puoli on nimenomaan tässä niin kuin omassa tarinassakin tämä, että kannattaako sinne mestikseen lähteä yrittämään kamppailemaan, että onko siellä realistista pelata. Että millä tavalla me pystytään niin kuin rahoittamaan se puoli sitten, niin se on se iso haaste siinä. Ja, että tuota, kyllä meillä pelaajia riittäisi täällä tehdä se työ. Kyllä. No mites, onko päävän apuvalmentaja, miltä se nyt tuntuu tässä näin, kun on vähän aikaa puhallellut ja muuta, niin mitä paikkaa sä haet? No kyllä mä ihan realistisesti haen päävalmentajan paikkoja, mutta totta kai kun tässä ikäkin alkaa olemaan, niin tuota, mä oon aika avoin oikeastaan silleen, että mitä ne työpaikat aina on ollut tässä elämässä. Että tuota, vaikka se tavoite on aina ollut se, että mä oon ammattivalmentaja, niin se, että onko se joku päävalmentajuus jossain aikuisten joukkueessa, niin se voi olla vaikka juniorikin joukkueessa. Että oikeastaan se toimintaympäristö on mulle vielä se tärkeämpi, että siellä on sellaisia ihmisiä mukana siinä toiminnassa, joka antaa mullekin jotain siitä. Että se luottamus ja semmoinen intohimo ja se energia siellä, niin tuota, se pitää tämmöisen vanhan käpymiehen tuota, niin hyvässä energiassa, ja siitä saa niin kuin itselle se oma elämään niin enemmän, niin tuota, se on mulle oikeastaan tärkeämpi. Aika hienosti sanottu. Toi on fiksti sanottu. Tuo täytyy loppuun kysyä yksi asia ainakin omasta puolestani, niin Tommi voi siinä. Mutta kun mähän tuo lätkätuomarihommia tein sitten, kun mä lopettelin Aajunnassa aikoinaan ja mä olin näissä sun peleissä, niin sulla on semmoisia kuolemattomia lausahduksia tullut tuonne pelaajille, mistä mä esimerkiksi linjatuomarina, kun mä nojasin polviini siinä, niin meisin tippuun oikeasti kaatua eteenpäin. Sä huusit jossain vaiheessa, kun se oli joku, oiko ollut DM-peli vai mikä joskus 2000-luvun alkupuolella, sä kommentoit siinä, että pojat, peli on 2-0, tämä ei ole mikään nightlife, mihin mennään takki auki. Niin mistä nämä kuuluisat tulee? Nämä muut on semmoisia, joita ei tässä, kun näitä saattaa nuoretkin kuunnella, niin tässä on semmoisia kuuluisia. Mistä näitä kaivetaan, koska mä muistan sen ikään. Niin mä nojaasin oikeasti näin polviin siinä, että en mä pysty nyt, mua vaan naurattaa niin älyttömän paljon. Joo. No tuota, toisaalta osa saattaa olla jollakin tavalla harkittuja juttuja, mutta tuota, ehkä se kumpuaa siitä, että tuota, oikeanlainen huumori pitää olla tuolla jääkiekkojoukkueessa ja tuota, ei pidä ryppyotsaisesti mennä, että tuommoisilla pienillä jutuilla niin ne pelaajat monesti muistaa sen paremmin kuin sitten jonkun pitkän saakan, mitä minä ainakin muistan. Muistaa paremmin sitten jonkun pienen asian kuin se, että tuota, niin aletaan sitten jostain pitkästä tekstistä lukemaan, että miten tätä jääkiekkoa pitäisi pelata. Että, tuota, niin se jää ehkä paremmin sinne mieleen ja sieluun, ja sitten sen kautta pääsee niin kuin oikeasti sitä omaa kehoa niin kuin käyttää siinä pelissä. Että, ehkä se näistä tulee. Kyllä. Oikein. Onko se Tommilla vielä jotain? Ei, mä menisin vaan kuulta, että ehkä tässä kuule kysymykset on kysytty. Oli todella mielenkiintoisia vastauksia. Tämä oli tosi hyvä haastattelu. Kiitos oikein paljon, että olit mestoilla. Tämä oli odotettu, mutta tässä meni semmoinen, että kun tässä meillä oli kaikenlaisia valmisteltuja kysymyksiä ja oli palaveria pidetty, mutta sama kuin näitä papereita tässä käytännössä ollut ollenkaan tuossa. Niin tämä oli mielenkiintoinen juttu. Ei mitään, hei. Tsemppiä työhakuun tuossa ja muuta. Ja tämä oli oikeasti ilo päästä haastattelemaan sellaista kaveria, joka on melkein 30 vuotta ollut tässä Jyväskylässä jääkiekossa mukana ja niin kuin tuntee puoli kaupunkia tuolla. Että mä veikkaan se, että niin kuin, jos matsipaari menee, niin ei tarvitse perjantai-iltana itse juomia ostaa. Joo, ei tässä iässä ei kannata enää, sen jälkeen kannata enää lähteä sinne, että mieluummin mennään sinne salille seuraavana päivänä. Sen verran tiukkana koitetaan tässä vielä olla. Mutta hei, kiitoksia kaikille ja kiitoksia kaikille, jotka tätä kuuntelee ja tuota, tulkaa moikkaa ja vetäskää hihasta, jos nähdään jossain tuolla kaupungilla tai halleilla, niin tuota, mukava jutella aina ihmisten kanssa. Selvä. Kiitoksia paljon. Kiitos.